All right. Okei. Mennään sitten tämän viikon asiaan mun niin kuin perusidea oli silleen, että mä katson Yhdysvaltain rahapolitiikkaa ja sitten korkoja, sitä korkoympäristöä ja sitten kun mä rupesin sitä katselemaan tosiaan tässä vähän tarkemmin, niin mulla nousi oikeastaan niin kuin pari asiaa siinä mieleen ja ensimmäinen on se, että kun mä katson sitä keskuspankkia, nimenomaan oikeastaan niin kuin Yhdysvaltain keskuspankkia, mutta kyllä niin kuin myös muitakin, niin siinä itsenäisyyden ympärillä on kyllä aika paljon sellaisia asioita, että mä voisin kuvitella, että se itsenäisyys tässä heikkenee kaiken kaikkiaan ja sitten vielä erityisesti Yhdysvalloissa. Ja tässä on kaksi asiaa, jotka heikentää sitä itsenäisyyttä ja siitä mä pääsen tavallaan tähän toiseen teemaan, eli tähän tekoälyyn. Ja tuossa edellisessä podissa niin mä puhuin tämmöisestä kuin Moolokin kilpailu, jonka mä näen, että se on se, joka ajaa sitä tekoälyä. Ja nyt mä huomaan, että mun mielestä se ajaa jo nytten jossain määrin Yhdysvaltain rahapolitiikkaa, mutta se tulee kyllä ajamaan sitten sitä niin kuin laajemmin ja se on uhka myös keskuspankkien itsenäisyydelle. Eli tällainen olisi tämä teema tällä kertaa ja tässä on mulla nyt jopa siis, oliko mulla 14 sivua, mä joudun vetämään joitakin kohtia hieman lyhkäisemmin, mutta sitten mä melkein sanoisin silleen, että kun tämä PDF-kin sieltä sit löytyy ja sitten tulee kyllä se blogikin tai se blogitekstiosiokin tulee sinne, niin sieltä voi katsoa sitten vähän tarkemmin, koska mä en kyllä ihan kaikkia asioita varmaan kerkeä käymään tässä nyt sitten läpi. Mä laitoin tuon Moolokin kuvan, musta on aika jotenkin makea. Tämä on tekoälyn piirtämä ja se edellisessä mulla oli kans, mutta sitten mä kirjoitin siihen, että tee pelottavampi, koska mun mielestä tämä aihe, mikä mulla nyt sitten tässä on ja miksi tämä lähti muokkaantumaan, niin musta on pikkusen vielä pelottavampi, niin ehkä se on vähän pelottavampi. Ainakin silloin nuo silmät on tommoset niin kuin jotenkin silloin vähän niin kuin tulta tai jotain noissa silmissä. Mutta se on ChatGPT 5, eli se tulee sieltä Copilotista. Näin. No tuossa on tuommoista vähän lyhennelmää, mä vähän sitä käyn, että saatte kiinni tätä kokonaisuutta ja mä käyn tuossa rahapolitiikan tiimoilta, niin totta kai kaksi sitä inflaatiota läpi ja on siellä Yhdysvaltain maailmassa ja se on siinä niin kuin yksi mandaatti, hintavakaus ja sitten mä käyn läpi työmarkkinoita ja sitten tämä maksimaalinen työllisyys, niin se on se toinen mandaatti. Ja siinä mun mielestä nyt sitten tulee nämä jo ihan konkreettisesti tänä päivänä vastaan nämä niin kuin tekoälyn vaikutukset. Ja sitten mä käyn läpi rahoitusasemaa, Yhdysvaltain valtion rahoitusasemaa ja sitä, että miten tämä kulttuurivallankumous tai kulttuurisota, jonka Trump on käynnistänyt, niin miten se sitten näkyy siinä poliittisessa riskissä. Ja sehän näkyy sitten siinä 30 vuoden korossa, 10 vuoden korossa se ei oikeastaan näy, se on enemmän sillä pitkässä päässä 30 ja sitten dollarissa. Ja sitten vielä lopuksi mä menen tähän keskuspankin itsenäisyyteen ja sitten kun Trumpi haluaisi, että hän pystyisi vaikuttamaan siihen keskuspankin päätöksentekoon ja just sillä tavalla, että rahoituksen kustannusta saataisiin alaspäin, niin sitä voidaan tietenkin pakolla laskea sitä rahoituskustannusta, mutta sitten se, mikä sinne taustalle jää, niin on kuitenkin siis se, että
että jos keskuspankki ei ole itsenäinen, niin se rahoituksen hinta tulee olemaan korkeampi. Että sit, niin kuin lopulta se menee kuitenkin sitten päinvastaiseen suuntaan. Että noin jos ne 4 kappaletta, mitkä mulla tässä on, ja nyt mä lähden tästä inflaatiosta liikkeelle, ja tämä ensimmäinen havainto tai huomio, jonka mun mielestä on niin kuin jotenkin hyvä ymmärtää, kun puhutaan tuosta Yhdysvaltain inflaatiosta. Euroopassa se on pikkusen erilainen, mutta niin kuin Yhdysvalloissa niin toi tärkein inflaatiomittari, se on toi PCE-inflaatio, ja se tavoite on tietenkin se 2%, ja toi inflaatio, PCE-inflaatio, niin se on ollut nyt sitten lähes 5 vuotta yli tavoitteen, eli se oli maaliskuu 2021, kun se meni siihen sit tavoitteesta läpi, ja tätä voi niin kuin fundeerata, että all right, että me ollaan kohta siinä 5 vuoden kohdalla, ja senkin jälkeen inflaatio tulee vielä olemaan yli tavoitteen, eli tämä on kyllä kestänyt pitkään, ja totta kai se sitten herättää vähän kysymyksiä, että miksi tämä on näin, että miksi tähän ei ole puututtu voimakkaammin. Sitten mä laitoin tällaisen niin kuin yksinkertaisen kuvan tähän näin. Tässä on mulla nyt vuodesta 2000 tätä dataa, ja siinä on mulla ensinnäkin siinä on toi inflaatiotavoite, se on toi 2%, johon kannattaa sitten verrata näitä käppyröitä, ja sitten tuossa on toi PCE-inflaatio, ja se on pohjainflaatio, mä tykkään siitä, se on pikkusen vakaampi, ja sitten siinä on Fedin ohjauskorko, eli Fed Funds Rate, se on sitten toi tumma vihreä tuossa noin. Ja tästä puuttuu nyt se viimeinen 0,25, koska tässä nämä frekvenssit on asetettu eri tavalla, että mä sain piirrettyä tämän nätisti, niin sitten puuttuu tuo viimeinen 0,25, eli kun tämä nyt pysähtyy tuohon 4, niin se on itse asiassa siitä vielä sen 25 pistettä alapuolella. Mutta ensimmäinen asia, jonka mä tästä nyt otan, joka on taas sellainen aivan perustavaa laatua oleva, joka olisi niin kuin hyvä niin kuin, huomata, on se, että tosiaan lähtee täältä vuodesta 2000, ja tästä inflaatio oli silloin, kun oli se suuri hyödykkeiden supersykli silloin 2006 paikkeilla, ja silloinhan siis maailmantaloudessa oli vahva syklinen jakso. Ja te näette, että missä tämä PCE oli silloin. Se oli niin kuin tuolla, se oli tuossa 2,5 paikkeilla pikkusen sen yläpuolella. Ja sitten me ollaan oltu oikeastaan tuon tavoitteen vähän alapuolella, mutta ei nyt mitenkään niin merkittävästi alapuolella, eli jossain tuolla 1,5% paikkeilla keskimäärin, olisiko noin. Ja sitten tuli tuo pandemia, joka me voidaan jättää huomioimatta, se oli sellainen kertaluontoinen asia, ja nyt me ollaan tuolla, siis tarkka luku tuossa pohjassa on 2,9, eli me ollaan tuossa noin, ja tämä 2,9 taso, kun nyt sanotaan jotenkin, että tässä inflaatiossa ei niitä riskejä ole, niin siis se taso, missä tällä hetkellä ollaan, niin on tällä jaksolla nyt sitten selvästi korkein. Me ollaan tosi kaukana siitä tavoitteesta. Tämä on mun niin kuin selvä tulkinta tästä näin, ja sitten kuitenkin jotenkin ajatellaan, että eihän tässä oikein mitään. No sitten toinen juttu on se, että toi ohjauskorko, niin se on tuolla tosiaan toi 3,75, ja nyt sitten tätä loppupäätä, kun tässä katselee, tätä on vähän vaikea kyllä katsella, kun tässä on sen verran paljon vuosia, niin tämä näyttää ihan pieneltä, mutta tuossa on nyt kuitenkin se 2 vuotta, niin tämän 2 vuoden aikana ohjauskorko on leikattu 5 kertaa. Siitä huolimatta tämä inflaatio oikeastaan ei ole liikkunut juuri mihinkään ja on siis kaukana tavoitteesta. Noin 2 juttua mä ottaisin tuosta kuvasta. Näin. Ja nyt tämä korkea taso, joka täällä on, niin tätä pitää ajatella sillä tavalla, että Yhdysvalloissa on, mä en tiedä onko tämä liikaa sanottu, mutta kun kysytään yhdysvaltalaisilta, niin kyllä ne on erittäin huolissaan inflaatiosta, ja mä sanoisin, että siellä on tällainen elinkustannuskriisi.
Ja silloin kun oli presidentinvaalit, niin siellä siis tärkeimpänä teemana nousi esiin nopea inflaatio, ja Trumpihan tuli sitten sanoa, että all right, että ne laskee nämä hinnat, ja sen jälkeen kaikki on paremmin, mutta sitten käytännössä Trump ei ole kyllä tehnyt yhtään mitään tuon inflaation hidastamiseksi, ja oikeastaan noiden tariffien kautta se on just päinvastoin. Mutta tämä kertoo vain, että miten tärkeä asia se oli siellä silloin. Ja nyt tänä vuonna, kun mä olen lueskellut noita Yhdysvaltain talousjuttuja tuossa noin, niin sieltä nousee taas tämä sama asia esiin. Ja siis tämän vuoden keskeinen teema on tämä sama inflaatio, se kulkee tällaisella nimellä kuin affordability, eli se, mihin on varaa. Ja tämä oli kyllä, jos nyt otetaan tuonne yksittäinen juttu, niin tämä oli ihan keskeinen asia myös siinä New Yorkin kuvernöörivaalissa. Eli tämä edelleen on siellä vahvasti esillä, ja sitten kun miettii, että ketä syytetään näistä korkeista hinnoista, niin kyllä se sinne poliitikkoihin sitten aina osoittaa, ja sitten vielä presidentti, kun on siellä ihan presidentillä on yllättävän paljon valtaa Yhdysvalloissa, niin sitten se kohdistuu sinne presidenttiin, mutta sitten kuitenkaan niin jotenkin ajatellaan, että se instituutio, joka vastaa hintavakaudesta, niin se on siis keskuspankki, siis ei parlamentaarinen, siis keskuspankki, mutta sinne sitä ei niin kuin osata sitä niin kuin kohdistaa sitä kritiikkiä. Näin. Mä otin tuosta nyt sitten, minusta tässä on kuitenkin ihan viestiä tässä Fedin inflaatio. Tämä ei ole ennuste, tämä kulkee nimellä projektio, ja mä otin nyt tämän viimeisimmän. Ja tässä on nyt inflaation osalta sitten 3 vuodelle projektio, ja tässä on vuodet 26, 27, 28, ja nämä vastaavat inflaatioprosentit on siis 2,6, 2,1 ja 2,0. Ja tässä myös mun mielestä niin kun huomion arvosta, että toi 2026 ennuste, niin se oli edellisellä kertaa, kun näitä ennusteita tai projektioita tehtiin, niin se oli 2,4%, ja nyt sitten se oli 2,6%, jolloin siis ajatellaan, että inflaatio siihen edelliseen, se on niin kuin neljänneksen aikaisemmin, niin suhteessa siihen edellisen 3 kuukauden projektioon, niin se on siis noussut. Eli on inflatorisempi ympäristö. Se on asia, ja sitten se pitää laittaa siihen yhteyteen, että kuitenkin ohjauskorkoa ollaan laskettu tuo 1,5% tänä aikana, ja sitten kuitenkin sitten siellä on sitä inflatorisuutta, jonka keskuspankkikin huomaa, että ahaa, etteihän tämä nyt olekaan tässä hidastumassa niin kuin ollaan ajateltu. No sitten toinen juttu, jonka mä tästä otan, on se, että joo, tämä menee nyt sillä tavalla, että jo vuonna 2027 oltaisiin hyvin lähellä tuota kakkosta, ja siis käytännössähän kun mandaatti on 2%, niin aina sinne 3 vuoden päähän on pakko laittaa se 2%, että sitä ei oikein voi mun mielestä mitenkään muuten tehdä tätä projektioa. Mutta sitten kun mä tiedän, että tämä on jo kohta 5 vuotta jatkunut tai näin korkea inflaatio, nyt ollaan 2,9, ja näitä tämmöisiä kakkosia on jo ennustettu sieltä niin kuin aikaisemminkin, sieltä niin kuin 3 vuoden tähtäimellä, niin mulla vaan taas tulee sellainen olo, että kun mä näen niin kuin joka puolella aika lailla sillä niin kuin optimistisia ennusteita talouskasvusta tai mistä vaan, niin kyllä täällä niin kuin Fedissäkin niin ollaan todella optimistisia oltu pitkään, että kyllä tämä inflaatio tästä hidastuu, mutta ei se nyt sitten kuitenkaan ole hidastunut niin kuin ollaan ajateltu, ja se kertoo mulle jotenkin siitä, että jos siellä sanotaan siellä keskuspankin käsikirjoituksessa, että inflaatio pitää viedä sinne tavoitteeseen timely manner, eli ripeästi, niin ei näin ole tehty, että ei tätä inflaatiomandaattia nyt ihan niin tosissaan ole sitten kuitenkaan otettu, kun silloin sanottiin. Näin. Siinä oli muutama tuosta inflaatiosta, ja sitten kun me puhutaan inflaatiosta, niin ihan
ihan yhtä tärkeä on tämä inflaatio-odotus ja sehän lähtee siitä, että se inflaatio-odotus toteuttaa itseään. Ja sitten jos vähän tarkentaa sitä, niin se menee silleen, että jos hinnat nousee, niin sitten tulee odotuksia, että palkkojakin pitää nostaa. Kun palkat nousee, niin sitten hinnat nousee ja näin poispäin. Ja sitten tulee kierre. Ja tämä kierre on siellä korvien välissä, niin kuin mä kuvasin, se on siellä korvien välissä. Ja tämän kierteen murtaminen on vaikeaa. Miksi on vaikeaa? No kun se on siellä korvien välissä ja tuntuu, että meistä tulee koko ajan vain jääräpäisempiä, jolloin tämä on aina vaan vaikeampaa. Ja siinä ei oikein, siihen ei oikein perustelut auta. Se on siellä. Tämä on psykologiaa, niin kuin monet asiat on taloudessa psykologiaa. No sitten mä pääsen mun mielestä ihan avainasiaan ja se on se, että miten mä näen sen inflaation, niin mä näen sen silleen, että talous toimii parhaiten silloin, kun kuluttajat eivät edes ajattele inflaatiota. Että sillä korvivälissä ei ole yhtään mitään, mikä liittyy inflaatioon, koska inflaatio on aina kitka. Se on joka tapauksessa kitka ja se hidastaa taloutta. Ja jos siellä ei ajatella sitä inflaatiota, niin silloin se, kun sitä hetken miettii, niin se mulle niin kuin tarkoittaa sitä, että se inflaatio-odotus on ankkurissa, joka on yksi keskuspankkien keskeisimmistä tavoitteista. Se on ankkurissa. Tämä on vähän abstrakti tapa lähestyä tätä, mutta minusta on se, mä koen, että tämä on niin kuin kaikkein oikein tapa ajatella sitä inflaatiota. Ja mä sanon tämän nyt niin kuin sillä niin kuin tarkoituksella näin voimakkaasti, kun mä otin esimerkin siitä presidentinvaaleista ja tästä affordability-teemasta, joka on tänä vuonna Yhdysvaltain politiikassa. Näin. No, tässä on kaksi tällaista mittaria tälle odotukselle ja se, mistä mä tykkään kaikkein eniten, on se, että kysytään suoraan hevosen suusta, eli kysytään suoraan sieltä kotitalouksilta, että mitäs mieltä te olette tästä inflaatiosta, että mikä se teidän odotus on, koska se kertoo mulle suoraan sen, että jos siellä on sitä odotusta, niin siellä on sitten myös sitä palkkaodotusta ja sitten siellä on se perusdynamiikka siitä kierteestä olemassa. Ja nyt tämä Michigan on musta ihan ok, sitä paljon käytetään ja siinä on sekä 5 vuoden että 1 vuoden inflaatio-odotukset ja se on tosiaan kysytty suoraan sieltä kuluttajalta ja tuo 5 vuoden odotus on 3,6, se on laskenut edellisestä ja sitten tuo 1 vuoden on 4,7, se on pikkusen noussut sitten edellisestä ja nämä tasot on kyllä korkeita ja kun mä katsoin sitten, että milloin on ollut vastaavia tasoja, niin meidän pitää mennä aina sinne 1990-luvun alkupuolelle, eli tämä niin kuin, siis asia inflaatio-odotuksista, joka olisi hyvä ymmärtää, että nämä on korkealla. Nämä on varmaan vaihtelevia juttuja, ja mä tiedän, että tässä on volatiliteettia, siis vaihtelevuutta, mutta nämä on nyt kyllä korkealla. Ja mä sanoisin silleen, että toi vuoden odotus, niin se jotenkin on ymmärrettävää, koska Trumpin tariffit on nyt tullut sinne talouteen ja niiden vaikutukset veikkaisin, että näkyy sitten selkeämmin vielä ensi vuonna. Voi olla, että on jo nytkin näkynyt, mutta ehkä niin kuin vielä enemmän sitten näkyy. Mä luulisin, että vielä enemmän näkyy kyllä ensi vuonna. Et siinä mielessä mä ymmärrän tämän 1 vuoden odotukset, se on korkea. Mutta se, mikä mun on vaikeampi ymmärtää, on se, että tuo 5 vuoden odotus on 3,6 ja se on siis todella korkea odotus ja totta kai siis se ei ole edes oikeastaan siis se ei ole mahdollinen, että näin olisi, koska kyllähän keskuspankin pitää painaa sitten se varsinainen inflaatio alas, mutta tässähän niin kuin ei edes jotenkin oleteta, että keskuspankki tulee painamaan sen inflaation 5 vuoden päästä sinne 2. Tämä kertoo mun mielestä jotenkin siitä shokista, joka on ollut jo pidemmän aikaa, että kun ne elinkustannukset on noussut niin korkealle, niin jotenkin ajatellaan, että voi hitsi VT, niin kyllä tästä niin oikein laske. Eikä tuo keskuspankki pysty vaikuttaa tai ei halua tai jotain tämän tyyppistä. Tämä on vähän vaikea sanoa, että mitä siellä nyt sitten lopulta ajatellaan, mutta tuossa 5 vuoden 3,6, kun siinä ei ole tariffeja, niin
se on vähän mystinen, se on kova. No sitten on tämä toinen ja se on sitten markkinoiden inflaatio-odotus ja siinä mä otin tuommoisen 10 vuoden ja tämä on siis investointipankkien näkemys ja tällä käydään kauppaa ja sieltä tulee sitten, markkinoilla käydään kauppaa ja siitä tulee sitten se, että kaupan tuloksena, että mihin nämä asettuu ja 10 vuoden inflaatio-odotus on 2,3% ja tosiaan kun me katsottiin sitä inflaatiota, että tuossa on tuo 2, ja jos mennään 2,3, niin tämän vuodesta 2000 tämä käyrä kun on, niin vaikka se ei tunnu kauhean korkealta suhteessa 2, niin kuitenkin historiallisesti 2,3 on ihan kohtuullisen korkea, että mä kyllä taivun tässä nyt sitten ajattelemaan sillä tavalla, että markkinatkin kyllä on sitä mieltä, että ei se Fedi sitä inflaatiota paina sinne tavoitteeseensa suurin piirtein, mutta kyllä tässä on liikaa kyllä nyt sitä gäppiä, sitä erotusta. Näin. Okei. No mä en usko, että nämä kotitaloudet hirveän niin kuin pitkään mietti, että miksi olisi tosiaan näin, että tämä 5 vuottakin on noin korkealla. Mutta mä näen kyllä näitä inflatorisia voimia nyt sitten poikkeuksellisen paljon tänä päivänä. Mä näen niitä niin kuin 4 kappaletta ja mä menen tästä aika nopsaan nämä läpi. Nämä on tuttuja, mä oon käynyt näitä aikaisemminkin ja oikeastaan tuon ekaan mä pikkusen vaan tartun enemmän, koska se on hieman hankalampi ymmärtää, eli se on tämä demografia, ikääntyminen ja siinä on niin aika selvää, että jos työvoima supistuu, niin palkkainflaatio kiihtyy, se ei siinä mitään uutta, mutta sitten se, että kun jäädään eläkkeelle, niin silloin se kulutus on kuitenkin suurin piirtein samalla tasolla, mutta kun sitten niitä tuloja ei ole samalla, tulot eivät ole samalla tasolla, niin siitä tulee se, että säästäminen pienenee. Säästäminen pienenee siinä mielessä, kun sitä ajatellaan täällä niin kuin kansantaloudessa. Ja kun säästäminen pienenee, nyt mä pikkusen oikaisen, niin se tarkoittaa sitä, että reaalikorot nousee. Eli tämä ensimmäinen kohta niin kertoo meille siitä palkkainflaation noususta, mutta myös korkojen noususta. Ja me ollaan myös tämän tyyppisen ympäristöön. Eli että kun mulla yksi teema oli miettiä, että mihin ne korot menee, niin minusta me ollaan koko ajan lähempänä ja lähempänä sitä, että niissä korossa on painetta mennä sinne ylöspäin. Ja tuossa on ihan keskeinen selittävä tekijä sille. No sitten on tämä vihreä siirtymä, eli nuo metallien hinnat, totta kai, tämä on niin iso siirtymä, vaikka se vähän nyt ottaakin takapakkia. Sitten on tämä geopolitiikka, ja siellä on tietenkin kauppa, sota, mutta ehkä nyt ennen kaikkea siinä on arvoketjujen tai tuotantoketjujen kotiuttaminen, ja ne on ollut globaaleja, ne on ollut tehokkaita, ja sitten kun esimerkiksi Yhdysvallat ottaa niitä takaisin kotimaahan, niin ne ei ole niin tehokkaita, jolloin hinnat nousee. No sitten tämä vaatii ehkä pikkusen selitystä, eli sitten on nämä niin kuin datakeskukset ja tämä tekoäly, ja näitähän rakennellaan nyt sitten näitä senttereitä aivan niin kuin todella paljon, ja mä sanon, että tämä vähän menee ohi, mutta siis, niin kuin, jos kaikki nämä sentterit rakennetaan, ja kaikki se sähkö tuotetaan, mitä nyt ajatellaan, että voidaan tarvita, ja tämä on nyt yksi arvio, joka on sieltä yläpäästä, se olisi niin, että investoinnit olisi se $5 biljoonaa, niin se kääntyisi noin 100 ydinvoimalaksi, jotka on 1 gigawatin voimaloita. Eli nyt saitte sen mittakaava ehkä tästä, että tällä on merkitystä, kun mä tämän otan tässä esille, ja nyt jo siis Yhdysvalloissa sähköhinta on noussut 6% ja paikoittain, kun tämä on vähän paikallinen tässä sähkön hinnoittelu siellä, niin 10%. Näin. Sitten tässä on 2 hyvää lukua, näitä voi jossain käyttää. Siis vuosikustannukset bensiinissä, polttoaineessa on tällä hetkellä $2,500 ja se on $1,800 sähkössä. Ja nyt mun niin kuin tuntuma on se, että öljyssä on ylitarjontaa, eli mä sanoisin, että tuo bensiinihinta laskee mieluummin, mutta sähköhintahan nousee aika varmasti. Se nousee, jolloin jossain kohtaa tulee piste, jossa sähköön kulutetaan vuodessa enemmän kuin
polttoaineeseen, ja sitten se tarkoittaa sitä, että tällainen vertaus, mutta niin kuin normaali ruokapöytäkeskustelussa tai sitten näissä poliittisissa puheissa, niin siellä ei puhuta siitä bensiinistä, polttoaineesta, niin kuin tänä päivänä puhutaan, vaan siellä puhutaan sitä sähkön hinnasta ja sähkölaskusta, koska se on, niin kuin se on vielä suuremmassa määrin perushyödyke meille, jolloin se tarkoittaa sitä, että sähköstä tulee poliittinen asia. Näin. Se oli kohta 1. Se oli toi inflaatio. Nyt mä tuun vähän lähemmäksi sitä Molokin ajatusta. Mä tuun tähän työmarkkinaan ja mä otan muutamia tällaisia niin kuin lukuja jotenkin, että kun mä niin kuin haluan, että olisi jotenkin sillä, että niin kuin jää tiettyjä lukuja mieleen ja sitten seuraavalla kertaa on vähän edes mielessä ja sitten saadaan aina vähän niin kuin lyhyemmin tiettyjä asioita käytyä läpi ja sitten mä tykkään käydä niin kuin uusia, mun idea on, että mä haluan uutta löytää. Mutta nämä niin kuin pari lukua tässä on tärkeitä, että kun me puhutaan työttömyydessä, niin täystyöttömyys Yhdysvalloissa on 4,2%. Ja sitten kun puhutaan siitä, että paljonko pitää syntyä uusia työpaikkoja, että työttömyysprosentti ei muutu, niin siinä arviot on 100 000–150 000, että jotain tollasta, mutta olosuhteista riippuen. Näin. Ja mä itse näen silleen, että heti kun uusia työpaikkoja syntyy alle 100 000, niin mä oletan, että työttömyys nousee. No. Nyt meillä on ollut vähän vaikeuksia ymmärtää työmarkkinoita, koska ne on kyllä sekaisin tämän muuttuneen maahanmuuttopolitiikan takia. Se vaikuttaa siis merkittävästi. Siis me ei tiedetä miten. Se voi olla niin, että se näkyy vaikka korkeampana työttömyytenä. Vaikea sanoa. Ja toinen on sitten, että tuossa kuitenkin oli niin pitkä tuo valtion sulku. Kaikkea dataa ei ole saatu ja sitten mä en tiedä saadaankokaan ihan kaikkea dataa, sitten aika näyttää. Mutta joo, eli silloin kun Trumpetti tuli valtaan, niin silloin oli täystyöllisyys ja sitten toi uusien työpaikkojen määrä, se laski just alle tuon 100 000, jonka mä sanoin, että on tuonne vedenjakaja ja se on ollut sitten alle tuon 100 000 elokuuhun saakka, jolloin viimeksi saatiin näitä lukuja. Nyt tulee muuten, taitaa tulla tänään luvut, en tiedä, onko se huomenna. Näin. Eli se on laskenut, jolloin mä niin ajattelen silleen, että all right, työttömyys on varmaan noussut, mutta en usko, että on kovin paljon noussut. Näin mä sen ajattelen. Ja tällä hetkellä siis, tai luku, työttömyys on 4,3, eli jotain hieman enemmän kuin 4,3 voisi olla nyt tällä hetkellä työttömyys. Mutta se ei ole, mä en usko, että se on mitenkään erityisesti kyllä niin kuin romahtamassa, vaikka monet keskuspankkiirit on olleet hyvinkin huolissaan tuosta työmarkkinoista Yhdysvalloissa. Sitten mä menen tuohon, tämä on vähän tämmöistä isompaa kuvaa, mutta ehkä tämä nyt antaa myös käsityksen siitä, että kyllä se aika hyvässä kunnossa se työmarkkina nyt kuitenkin vielä on, vaikka siitä paljon ollaan huolissaan. Ja tässä mulla on nämä on niin kuin tämä on oikeastaan niin kuin mun vakiokuvaajat tässä, nämä kaikki nämä 3, ja mä oon laittanut siis tähän, nämä on tuhansia nämä yksiköt, niin tässä on avoimet työpaikat mulla, ja sitten tässä on tämä työttömät mulla, ja sitten tuossa on tuo palkkainflaatio, ja siinä mä käytän ESIä, joka on mielestäni paras palkkainflaation mittari, ja nyt mä tällä kertaa katson tätä avointen paikkojen ja työttömien välistä suhdetta, ja mä huomaan, että all right, että nyt edelleen on sillä lailla, että avoimia paikkoja on hintsusti enemmän kuin on työttömiä. Ja toi vihreä on tuon harmaan yläpuolella, ja sitten niin kuin vastaava tilanne oli tuossa 2018. Nämä on hitaita trendejä, että ne tulee vähän täältä niin kuin jälkijättöisestikin, mutta sitten tämä on ollut kyllä niin kuin toisinpäin oikeastaan tässä koko ajan. Vuonna 2000 varmaan ollut samanlainen tilanne. Eli mä niin kuin sanoisin silleen, että niin kuin tuosta vinkkelistä niin edelleen kyllä on aika hyvä tuo työmarkkina. Ja sitten mä tästä avointen työpaikkojen määrästä, niin
mä kyllä tuppaan ajattelemaan silleen, että kun tämä on nyt noussut sieltä 2012, sieltä se on noussut tasaisesti ja nyt me ollaan ehkä niin kuin nippanappa, ehkä ihan olla tuossa trendillä. Se trendi menee vähän tuolla korkeammalla, mutta se, että avoimia työpaikkoja trendinomaisesti koko ajan tulee enemmän, no totta kai talouskin siinä kasvaa, niin kyllä se mulle kertoo siitä, että kyllä siellä niin kuin semmoista niin kuin kysyntää on koko ajan työlle ja se demografinen muutos näkyy tuossa noin. No sitten samaa asiaa voidaan katsoa suoraan sieltä palkkainflaatiosta ja musta tämä menee niin kuin ihan samalla tavalla, että kyllä mä näen sielläkin sen saman asian, että nämä on aika kroonisesti siellä ihan tiukoilla rajoilla kyllä nämä työmarkkinat ja nyt tämäkin palkkainflaatio, mikä nyt on, se on, olisiko se 3,5 paikkeilla, kun mä katson tätä kuvaa, niin kyllä tämä on huippulukema koko tällä jaksolla. Näin. Ihan on tuohon työmarkkinaan kyllä niin kuin luottavainen. No sitten mä otan, kun mä äsken sanoin, no inflaatioprojektiot, niin tässä on nyt 2025, 6 ja 7 ja nämä projektiot ovat siis 4,5, joka voi olla hyvinkin, mikä toteutuisi tänä vuonna, sitten tulisi 4,4, 4,3, eli käytännössä Fedin projektiot kertoo siitä, että olisi aika lailla täystyöllisyys Yhdysvalloissa, että jos mä sanon, että en mä näe, että täällä tiputtaisi mitenkään kuilun partaalta, niin ei kyllä näe kyllä Fedikään, että näin olisi. Tämä ennuste näyttää mun mielestä niin kuin ihan mahdolliselta. Ja nämä itse asiassa vielä näitä ennusteita, niin näitä on, niin kuin, no, tässä on nämä 2 viimeistä, niin 2,6 ja 2,7, näitä on muuten itse asiassa laskettu 0,1%, eli tämä on niin kuin kuumempi tai niin kuin kireempi tämä työmarkkina kuin vielä silloin se edellisessä projisoinnissa. Näin. Joo, no ton mä sanoin, mutta ehkä mä vielä jotenkin haluaisin sanoa, että vaikka tässä on paljon huolia esitelty, niin tuosta työllisyydestä, niin yksi syy, miksi mä itse en sitä on nostanut ykköshuoleksi, on se, että tuo palvelusektori kuitenkin edelleen kasvaa ja se on se suurin työllistäjä, että jos se kasvaa, niin kyllä se kertoo siitä, että ei mitään tämmöistä putoamista mihinkään kuilua ole kyllä tapahtumassa. No nyt mä menen sinne tekoälymaailmaan ja kun mä niin kuin joka paikassa rupean törmään siihen, niin kyllä mä tässäkin nyt sitten törmäsin siihen miten mä nyt törmäsin tähän, niin mä katsoin sitten lokakuussa tuli tämmöinen Challenger Job Cuts tilasto ja Job Cuts eli kuinka paljon työpaikkoja hävisi lokakuussa ja niitä hävisi 153 000 kappaletta ja finanssikriisissä hävisi 250 000 kappaletta. Totta kai ollaan alapuolella, mutta kyllähän tämä 153kin on, mä ajattelen, että tämä on iso luku. No sitten silmään jotenkin osui tämä, että okei, 48 000 työpaikkaa hävisi warehousing, ja mä käännän sen niin, että se olisi tämmöinen varastologistiikka, eli logistiikkapuolella ollaan, ja sitten 33 000 paikkaa hävisi teknologiasektorilta, ja kun nämä lasketaan yhteen, niin se on yli puolet tuosta noin. Eli ilman noita kahta sektoria, niin tuossa aika pieni tuo luku itse asiassa, se olisi se niin kuin enemmän kuin puolet tuossa. Ja sitten niin kuin tiedetään, että kun tekoäly tulee ja sen tekoälyn killer application on se, että se tehostaa työtä, eli se kasvattaa työttömyyttä ja mä käytän termiä teknologinen työttömyys, nämä on just ne sektorit, mistä ajatellaan, että ensimmäisenä häviää työpaikkoja ja nämä on justiinsa nämä luvut nyt näissä sektoreissa kiinni, jolloin mä ajattelen, että on ensimmäinen kerta, kun mä näen työmarkkinoiden tilastoinnissa tekoälyn vaikutuksen. Aikaisemmin mä en ole mitään tämmöistä nähnyt ja nyt mä näen sen. Ja mä tiedän, että hei, tämä rupeaa näkymään jossain kohtaa sitten näissä meidän tilastoissa. Nyt se näkyy tässä toimialan rakenteessa. No sitten mä myös kyllä tiedän sen, että tämä oli lokakuun luku ja mä tiedän, että siellä Amazon on irtisanonut
väkeä, mä tiedän, että se Target on irtisanonut väkeä, jolloin mä ajattelen, että okei, että nyt ne ehkä tuli tähän lokakuulle, mutta nämä ei ole mitään sellaisia irtisanomisia, että nämä toistuu seuraavassa ja seuraavassa ja seuraavassa kuukaudessa. Se voi olla, että ne tulee taas niin kuin seuraavan 2 vuoden kuluttua vastaan, mutta tämä ei ole sellainen teknologisen työttömyyden vyöry, joka olisi nyt alkanut, vaan tämä nyt sattuu tähän niin kuin kuukauteen. Mutta tämä on totta kai huono ennen, koska tämä niin selvästi linkittää nämä tilastot siihen tekoälyyn. Ja mulla kyllä, niin kun mä tekoälyäkin mietin, niin kyllähän mä ajattelen silleen, että niin kuin, eihän tämä ole kuin 2 vuotta vanha teknologia ja me ollaan ihan tässä alkutaipaleella, että kyllähän tämä on just se huono ennen. Että mä otan tuon teknologisen työttömyyden nyt sitten tosissaan. Et se oli se anti tosta. No niin, no sitten mä oon työttömyydessä tai työllisyydessä, eli mä oon siis keskuspankin mandaatissa ja sitten mä niin kuin huomaan, että eihän tämä niin kuin kaksoismandaatti, jos on inflaatio ja sitten nämä työmarkkinat, niin mulle tulee sanoa, että eihän tämä toimi. Ja tässä mandaatissa on mun mielestä kaiken kaikkiaan ollut kyllä ongelmia, koska nämä siis niin kuin ristikkäisiä tai vastakkaisia nämä mandaatit, eli jos sä näet, että inflaatio kiihtyy liikaa, sä haluat nostaa korkoja, mutta samalla sä sitten myös heikennät työmarkkinoita, että nämä menee niin kuin ristikkäin nämä asiat. Ja sitten siinä on se, että jos olet siellä jossain niin kuin välimaastossa, että kumpas mun pitäisi nyt painottaa, kun sä teet sen päätöksen siinä korossa, niin se on toiselle hyvä, se on toiselle huono. Jos olet vähän harmaalla alueella, niin siinä voi käydä sillä tavalla, että se niin kuin ne virheet sillä harmaalla alueella kasvaa, kun jos sä teetkin se väärin, niin sittenkin niin kuin molemmissa suunnissa sitten tulee niin kuin tapahtumaan se niin kuin vaikutus. Eli tämä on hankalaa näillä 2 vastakkaisella mandaatilla toimia. Niin kuin luonnollisesti hankalaa. Mutta sitten siinä on se toinen näkökulma, että sähän voit tarkoituksellisesti suosia esimerkiksi työllisyysmandaattia, eli sä haluat enemmän niin, että sä oot lähempänä sitä maksimaalista työllisyyttä, kuin että sä haluaisit hidastaa inflaatiota. Ja miksi olisi näin, tai siis sanotaan suoraan, että miksi on näin, niin se johtuu siitä, että niin kuin poliittisesti työmarkkina on ihan eriarvoinen asia kuin inflaatio. Et jos kuuntelee poliitikkojen puheita, niin kyllähän ne aina puhuu siitä ensiksi työllisyydestä ja harvoin ne edes puhuu siitä inflaatiosta. Ja sen takia, kun se on poliittisesti tärkeä, niin se minusta on niin kuin ihan niin kuin aika selvä juttu, että tässä tulee just se, että keskuspankki tavallaan se on vähän itsesensuurissa, eli se ajattelee sitä poliittista puolta ja siitä tulee se painoarvon kasvu siellä työllisyysmandaatissa. Tämän voisi nyt sanoa, että tämä on tietyllä tavalla sitä itsenäisyyden menettämistä, mutta enemmän tämmöinen niin kuin itse tehtyä, eli vähän niin kuin itsesensuurityyppistä toimintaa. Näin tämä on. No sitten toinen juttu, joka on tämmöinen ikivanha juttu, on se, että siis keskuspankkihan voi aina vaikuttaa niin kuin suhdanteisiin, että se suhdanne menisi vähän paremmin, mutta se ei voi vaikuttaa rakenteisiin, että kun rakenne on joku, niin keskuspankki ei voi siihen vaikuttaa. Ja nyt kun mä sanoin, että tämä tekoälyn aiheuttama työttömyys, se on teknologista työttömyyttä, ja heti se termi kertoo siitä, että se on rakenteellista, jolloin me sitten tiedetään, että okei, keskuspankki ei voi vaikuttaa siihen. Se on niin kuin ensimmäinen asia. No sitten niin kuin toinen juttu on se, että tässäkin on toinen juttu, ja jos mä äsken niin sanoin, että mä heti näin noista luvusta, että hei, nämä on muuten sitten tekoälyn tekemisiä nämä asiat, että tämä niin kuin, nämä job cutit, joita on tapahtunut, niin ne johtuu nimenomaan tekoälystä, kun on noilla toimialoilla. Niin voihan se olla niin, että sä et oikein pysty erottamaan. Se on musta ihan luonnollista, että sitten kun sulla on niin kuin vähän
epäselvempiä tilanteita, että sä et pysty erottamaan, että onko tämä suhdannetta vai onko tämä rakennetta. Mutta sitten niin kuin mulle sillä ei oikeastaan mitään väliä, koska mä oon aika varma siitä, että jos työttömyys nousee ja kun se on mandaatissa, niin rahapolitiikkaa kevennetään. Jos se siis nousee liikaa, niin silloin rahapolitiikkaa kevennetään. Ja nyt tulee minusta tärkeä kohta, riippumatta siitä, mistä se tulee, onko se rakenteellista vai suhdanneperäistä. Tämä on niin kuin se, miten tullaan toimimaan. Jos nyt haluaisi miettiä, että mennään oikein, niin silloin se pitäisi sanoa jopa näin, että jos työttömyys nousee rakenteellisista tekijöistä johtuen, niin ei pitäisi tehdä mitään. Pitäisi tehdä jotain rakenteilla. Mutta niin se ei mene. Et nyt me ollaan täällä Molokin maailmassa. Ja se, mikä pitäisi tehdä, niin se on mulla tuossa näyttäisi olevan toi kohta tuossa tekstissä, eli silloin pitäisi olla jotain rakenteellisia asioita, kuten esimerkiksi tekoälyvero tai robottivero, ja ne on ne ainoat asiat, joilla voitaisiin oikeasti vaikuttaa siihen talouden kasvuun. Näin. No niin. Nyt me ollaan aika lähellä tätä seurausta. Mä niin kuin hyvin niin kuin tavallaan kuvasin sitä, että yritin kuvata sitä, että jos on rakenteellinen se työttömyys, tekoäly, kun se lähtee runksuttaa siihen suuntaan, niin se tekee sen joka tapauksessa. Yritykset joka tapauksessa tehostaa sen toimintansa ja sillä suhdanteella ei ole mitään merkitystä siinä ja keskuspankki ei voi vaikuttaa. Kyllä se, niin kuin se tekoäly hoitaa sitten sen hommansa. Ja nyt kun tätä ruvetaan miettimään, ja sitten kun tuo viimeinen asia oli se, että kun se työttömyys nousee, niin sitten kun se on niin siellä niin kuin se työttömyys on riittävän korkea, kun se nousee, niin se on selvä juttu, että keskuspankki yrittää sitten laskemalla korkoa saada talouteen vauhtia ja sitä kautta sitten saada työttömyyttä pienennettyä. Se menee näin. Mutta sitten kun siinä käy silleen, että ne tekee sen koronleikkauksen ja se ei tehokkaan, se kasvu ei lähdekään liikkeelle, tai sitten niin, että se työttömyys ei laskekaan, no sitten ne leikkaa uudestaan, työttömyys ei laske, ne leikkaa uudestaan, työttömyys ei laske, ja ne huomaa, että hei hitsi, tämä ei tehoa. Mutta silloin kun korkoa leikataan, niin sieltä edelliseltä vuosikymmeneltä markkinat ovat oppineet hyvin selkäytimeen, että koron leikkaus nostaa omaisuusarvoja, esimerkiksi markkinoilla tai osakkeissa, jolloin tuleekin sellainen outo juttu, että okei, että keskuspankki, kun se leikkaa sitä korkoa, niin se ei voi vaikuttaa siihen mandaattiinsa, mutta sitten tavallaan siellä oheisesti tapahtuu se, että markkinat nousee ja nousee ja nousee. Ja tämä tarkoittaa niin kuin sitä, että jos tätä viedään niin kuin hyvin pitkälle, niin siis markkinat rakentaa, tai siis keskuspankit rakentaa, se on se kuitenkin, joka rakentaa sen. Keskuspankit rakentaa kuplia markkinoille. Tämä on jotenkin niin kuin se, tämä on kuitenkin se logiikka. Tietenkin kun tätäkin nyt sitten tässä vähän fundeeraa, niin sitten rupeaa, että onko se ihan varmasti niin kuin näin. Ja siis se, miksi mä sanon, että onko se ihan varmasti näin, niin totta kai siinä on sitä niin kuin epävarmuutta, koska se, minkä markkinat näkee, ne näkee työttömyyden kasvun ja sitten ne näkee sen rahapolitiikan kevennyksen. Ja silloin kun työttömyys kasvaa, huono asia, niin yleensä markkinat sitten tietenkin heikkenee, mutta sitten kun rahapolitiikkaa kevennetään, niin silloin taas on niin, että markkinat oppineet, että okei, että nyt tästä varmaan nämä hinnat nousee. No, siinä on niin kuin kaksi ajuria, ja sitten voidaan kysyä, että no kummanko ajurin markkinat ottaa itselleen, niin sitten mä sanon, että kun on ollut semmoinen ajattelu koko ajan, että korkoa laskemalla talous kasvaa ja työllisyys paranee, niin silloin tämä menee niin päin, että markkinat mieluummin ottaa sieltä sen koron leikkauksen, sen rahapolitiikan kevennyksen ajurikseen. Ja tällä mä nyt niin kuin perustelen sitä,
että miten voi syntyä sellainen tilanne, että työttömyyden kasvaessa niin markkinat nousee. Tämä olisi niin kuin se logiikka, mutta tässähän on totta kai niin kuin sit vivahteita, kun mennään, mutta pääsääntö voisi olla jotain tämän tyyppistä. No sitten kun sitä vielä vähän tarkemmin miettii, niin kyllähän se sitten on niin, että ne, jotka hyötyy siitä tekoälystä, niin nehän on ne, jotka nimenomaan siellä nousee, eli siellä on ne superteknot, mutta kun ne on jo muutenkin niin valtavia markkina-arvoltaan, niin nehän vetää sen koko indeksin helpolla sieltä ylöspäin, eli silloin voidaankin sanoa, että markkinat nousee. Näin. Vaikka tämä nyt on tällainen, että mä sanon näin, että tämä tapahtuu joskus siellä tulevaisuudessa selkeämmin, koska eihän meillä ole vielä sitä teknologista työttömyyttä, meillä on tässä yksi havainto, niin se mitä me nähdään tällä hetkellä markkinoilla, niin se on juuri tätä logiikkaa, ja nythän me ollaan siinä tilanteessa, että se työttömyys nousee, no siellä on jo tekoäly taustalla, sitten me tiedetään, että keskuspankit puhuu kevyemmästä rahapolitiikasta, ja joka kerta, kun sitä korkoa leikataan tai keskuspankki vihjaa rahapolitiikan keventämisestä, niin markkinat nousee. Eli vaikka mä puhun jostain tulevaisuudesta, niin se voidaan jo liittää tähän hetkeen, että näin se näyttää olevan. No sitten joku voisi sanoa, että eihän tässä ole mitään järkeä, että kyllähän sitten pitäisi puuttua siihen markkinoiden kuplaan. No tästähän löytyy sitten se politiikka, ja sen politiikan nimi on tämmöinen kuin benign neglect, joka tarkoittaa siis tämmöistä välinpitämättömyyttä. Eli keskuspankki ajattelee sillä tavalla, että he eivät tunnistaa kuplaa, he eivät puutu omaisuusarvoinflaatioon, ei ole olemassa omaisuusarvoinflaatiomandaattia. Jos tulee kupla ja puhkeaminen, niin sitten lähdetään siivoamaan sitä sotkua. Tämä on mun mielestä pikkusen tekopyhää siinä mielessä, että meillä on 10 vuoden jakso, jossa oli ultrakevyt rahapolitiikka, ja sieltä kyllä mun mielestä selvästi näki, että keskuspankit ajoi sitä markkinaa kuplaan sillä retoriikallaan, että nyt on QE:tä ja tulee lisää QE:tä, ja siis se ei ollut mikään kriisinhallintaväline, vaan se oli yritys saada kasvua kiihdytettyä, jota ei sitten kuitenkaan saatu. Okei. No tästä tuli mun mielestä nyt tämä missä me ollaan tavallaan jo, että lyhyesti siis lyhyesti sillä tavalla, että varmaan niin kaksoismandaatti tämmöisessä ympäristössä niin ei kyllä toimi siellä niin kuin työllisyysmandaatin osalta. Näin. Se on niin kuin rikki siltä osin se kaksoismandaatti. No, nyt mä menen vähän vielä pitemmälle ja menen jo sitten hyvin pitkälle vietyyn ajatteluun. Mä sanoisin kuitenkin niin, että vaikka tämä aika rajun kuulonen tai siis pelottavan rajun kuulonen, niin tämä on kuitenkin skenaario, pitkän aikavälin skenaario. En mä osaa sanoa, että mikä se pitkä aikaväli on, kun niin nopeasti nämä kehittyy, mutta kuitenkin ei panna mitään vuosilukuja siihen, niin tämä on looginen. Ja tämä on looginen niin kauan, kuin meidän poliittinen ympäristö ei muutu. Nyt me ollaan menossa sen tyyppisessä maailmassa, että tässä maailmassa tämä voisi hyvin mun mielestä toteutua jollakin tavalla. Ja tämä lähtee nyt siitä, että musta tässä käytiin nyt läpi tätä, että on olemassa teknologinen työttömyys ja rahapolitiikka ohjaa taloutta väärään suuntaan. Se luo niitä omaisuusarvokuplia ja ei pysty vaikuttamaan siihen työttömyyden kasvuun. Eli se kontrolli ollaan menetetty työmarkkinoilla tekoälylle. Tekoäly sanelee sen, että mihin se työttömyys menee. Se on kontrollissa. No sitten kun me mietitään, että työttömyys kuitenkin hidastaa tai supistaa, ehkä supistaa on jo nyt kohta oikea termi, niin kysyntää. Ja sitten kun kysyntä hidastuu, niin inflaatio hidastuu myös. Ja sitten jos
keskuspankki toimii täsmälleen samalla tavalla tämän inflaation kanssa, kun se toimii tuon työttömyyden kanssa, niin sehän tarkoittaa, että kun tulee disinflaatiota, tulee siis hitaampaa inflaatiota, niin se yrittää keventää rahapolitiikkaa. No kun se riippuu siitä työttömyydestä, niin se ei pysty vaikuttamaan enää samalla tavalla siihen inflaatioon kuin aikaisemmin, ja sitten se taas yrittää keventää, ja taas se ei pysty vaikuttamaan, ja taas se keventää rahapolitiikkaa, ja ainut mitä siinä tapahtuu on se omaisuusarvo inflaatio. No sitten jossain kohtaa tulee tilanne, että hei, se keskuspankki huomaa, että hitsi vie, että eihän me pystytä vaikuttaa tähän inflaationkaan, että sieltä työmarkkinoiden kautta niin tekoäly on ottanut kontrollin myös inflaatiosta. Ja sitten se on tietenkin niin, että okei, sulla olisi niin kuin tekoäly ohjaamassa työmarkkinaa ja inflaatiota, niin silloin se tarkoittaisi, että keskuspankin kyky ohjata taloutta niin on niin kuin merkittävästi heikentynyt ja pitkällä aikavälillä käytetään vaan, että se on niin kuin hävinnyt. Tekoäly hoitaa sen puolen. Ja tässä on niin inflaation osalta tässä on sellainen varmaan tämä kehityskulku, että kun ekaksi sulle tulee se disinflaatio, joka nyt voidaan aika helpolla kuvitella, että jos se kysyntä heikkenee, niin jos ajatellaan, että työttömyys oikeasti kasvaa, kysyntä heikkenee ja sitten tulee se disinflaatio, niin jos se disinflaatio jatkuu riittävän kauan, niin nyt me mennään taas sinne korvien väliin, niin silloin kuluttaja rupeaa miettimään, että okei, että me ollaan tekoälyaikakaudella, se on hidasta inflaatio, se on jopa hintojen supistumista, eli se niin kuin johtaa siihen, että ajatellaan, että hei, nuo hinnat laskee, ja se on sitten deflatorinen se ajatusmalli sen jälkeen. Ja sitten jos se, nyt tässä on niin kuin vähän niin kuin monimutkaisempi tämä juttu, koska se on se tekoäly, joka pienentää sitä kysyntää. No sitten niin kun siinä deflaatiossa perinteisesti jotenkin ajatellaan, että kun se on velkadeflaatio tai yleensä, että se kysyntä niin kuin hidastuu siellä, kun hinnat laskee, ja kun hinnat laskee, niin kysyntä hidastuu. No tässä on nyt vielä moottorina se tekoäly, mutta se logiikka on niin kuin sinällään sama, että kun se kysyntä tässä tapauksessa hidastuu, niin hinnat laskee tai hinnat hidastuu, se käytetään niin kuin laskee, siis on deflaatio. Ja taas se vaikuttaa kysyntään ja taas se vaikuttaa hintoihin, eli syntyy taas se kierre, mistä puhuttiin. Ja tästä kierteestä, tämä on nyt jo deflaatiokierre, niin tästähän on sitten tosi vaikea päästä eroon. Sitä on psykologiaa siellä korvien välissä. Ja nyt kun mä puran tämän vielä niin kuin näihin taloudellisiin termeihin, niin mä olen niin kuin taivun ajattelemaan, että jos tämä menee näin pitkälle, taas kuitenkin loogista, mutta jos tämä menee näin pitkälle, niin se mitä me nähdään on, että tuotanto kasvaa, kun se tekoäly on siellä tehostanut, niin tuotanto tietenkin kasvaa per tunti. Eli siis tuottavuus kasvaa. Joo, se on ihan ok, tuottavuus kasvaa, mutta kun se kysyntä heikkenee siellä, ja se kysyntä heikkenee, puhuttiin sen, kun työttömyys kasvaa. Kun se on vähemmän ihmisiä töissä, niin ei ole niin paljon kysyntää, niin BKT supistuu. Ja me ollaan aina ajateltu silleen, että tuottavuuden kasvu se niin kuin, kasvattaa taloutta. Niin tässä tapauksessa se voi olla niin, että vaikka tuottavuus kasvaa, niin se kokonaiskysyntä kuitenkin koko ajan supistuu ja BKT supistuu. Tämä on niin kuin ihan, siis se tuottavuushan on vain niin kuin suhdeluku. Mutta se, mitä meidän pitää niin kuin katsoa, on totta kai se BKT-kasvu myös. Ja nyt tässä voi käydä juuri näin, niin kuin mä kuvasin. Tämä olisi ihan mun mielestä, niin kuin, tämä on vain sitä normilogiikkaa, että näin tämä voi olla. No, tässä on nyt sitten vielä jotta päästään ihan siihen loppuun saakka, niin tässä on kyllä nyt sitten tämä yksi yhteys, jota mä oon aikaisemminkin näyttänyt, mulla on ollut kuvakin siitä, niin sehän oli se kuva, missä mä laitan ton niin kuin tuottavuuden ja sitten mä laitan ton eriarvoisuuden, eli Gini
kertoimen siihen tai Gini-tekijän siihen. Ja sitten mä katsoin, että kun tuottavuus kasvaa, niin eriarvoisuus kasvaa. Myös siinä käppyrässä ne akselit oli miten ne oli, mutta näin se oli näin eyeball-analyysillä. Ja sitten kun mä laitoin siihen kuvaan vielä reaalipalkat, niin reaalipalkat ei pysy ollenkaan tuon tuottavuuden tahdissa. Ja nyt se, mitä tässä jää mulla niin kuin pohdittavaksi, on se, että jos tuottavuus kasvaa, niin eriarvoisuus kasvaa. Tekoälyaikakaudella, mitä mä äsken tuossa kuvasin, niin todennäköisesti tämän tuottavuuden ja eriarvoisuuden välille saadaan niin kuin aivan erilainen uusi merkitys. Se voi olla niin kuin selvästi rajumpi, ei kun se, otetaan voi-sana pois, se on selvästi rajumpi kuin aikaisemmin. Mä oon nyt vähän Yhdysvalloissa, mutta siis totta kai mä ajattelen tätä niin kuin myös Euroopassa ja joka paikassa, että en mä näyttäisi mitä niin kuin Yhdysvallat spesifiä, mutta on siinä Yhdysvallat spesifissä vähän niin kuin siellä niin kuin ollaan vähän enemmän vielä niin kuin siellä rajamailla, että jos on noin polarisoitunut nyt toi yhteiskunta, ja jotkut sanoivat, että ei se ole kyllä kauhean kaukana, että se sisällissota sieltä tulee, joka on tietenkin vähän tämmöinen niin kuin ironinenkin tai karikatyyrinen kommentti, niin jos tämä menee näin tämä maailma, niin kuin tässä voisi käydä ekologisesti, joku voisi sanoa, että logiikka pettää, mielellään kuulen siitä, niin silloin mä sanoisin kyllä silleen, että tämä kyllä tulee viemään Yhdysvallat sen 10 vuoden sisällä niin kuin aika äärirajoille. Katsotaan, ollaanko hengissä ja katsomassa sitä, mutta tämä näyttää tällä hetkellä näin. Sitten päivitetään näkökulmia ajan saatossa, jos ne muuttuu. Että kyllä tuo tekoälyinnostus, niin siinä on kyllä aika lähellä, että se muuttuu tekoälypeloksi. Näinpä. No niin, nyt mä kävin tuon työmarkkinapuolen läpi, eli 2 mandaattia on käyty läpi ja todettu, että ainakin kaksosmandaatti ei toimi. Ja sitten kun oikein pitkälle ajattelumallia viiään, niin sitten huomataan, että hei hitsi vie, että tuo tekoälyhän ottaa kontrollin sekä inflaatiosta että työmarkkinoista. Nyt mä tuun pikkusen niin kuin helpompaan kuvioon. Mä tuun tähän 3. asiaan, joka sitten vaikuttaa niihin korkoihin. Noin 2 vaikuttaa korkoihin on mandaatissa, mutta sitten 3, joka on tullut nyt sitten enemmän esiin, on tämä rahoitusriski. Ja sitten mä laitoin siihen, että rahoitusriski kasvaa hitaasti ja tämän mä niin kuin haluan sanoa sen takia, että kun moni ajattelee, että ei se koskaan sieltä materialisoidu, se suureneva rahoitusriski, niin mä sanon vaan, että kun se kasvaa riittävästi, niin kyllä se sieltä materialisoituu, mutta ei kannata silleen ajatella, että jos mitään ei tapahdu, niin se rahoitusriski ei ole kasvanut, vaan se pitää katsoa sitä reaalitalouden kannalta, ja markkina on sitten mitä on, sen hinnoittelu on mitä on, niin kuin mä oon nähnyt vuosien saatossa. Että siis markkinoillahan monesti on sille, että jos joku asia on jo muuttunut kestämättömäksi, niin siitä huolimatta se markkina on välinpitämätön sen riskihinnoittelun suhteen. Sitten se voi joku jossain kanssa vaan kerta kaikkiaan niin kuin katketa ja se tilanne muuttuu kertaheitolla. Mutta joo, mä lähden nyt pikkusen purkaa tätä Yhdysvaltain valtion rahoitusriskiä ja tässä on nyt monenlaisia ennusteita, mitä voisi käyttää, mutta sitten jotenkin, jos haluaisi ottaa sellaisen uskottavan ja hyvin riippumattoman, niin se kyllä varmaan on tuo IMF. Ja IMFhän sanoo nyt sitten silleen, että tämä velkaantuminen nousisi 120 tuonne 104 vuosikymmenen loppuun mennessä, joka on kova luku. No on ihan ehkä hyvä niin kuin tietää, että mikä missä se ballparkki nyt suurin piirtein menee. Mutta tämä on ehkä nyt enemmän tämä budjetti, mikä mua tässä nyt kiinnostaa. Ja IMF arvioi sillä tavalla, että tästä hetkestä vuoteen 2030 joka vuosi budjettialijäämä olisi 7%. 7%, tämä olisi kaikkein suurin rikkaiden maiden joukossa. Siis, ja tämä on rikas kuin mikä tämä maa, ei valtio, tämä maa, tämä talous. Ja nämä luvut ehkä ihan ok kanssa, eli tuo budjettialijäämä on tällä hetkellä 1,8 biljoonaa, kun tuossa on noin menot on 7 ja tulot on 5,2, niin sitten se tulee. Näin. No, tähän budjettiin, niin 7%
alijäämä on kyllä niin kuin todella hurja. Ja nyt sitten ensi vuonna tämä Trumpin suuri ja kaunis veronkevennys, niin tämähän niin kuin jatkuu. Se on niin kuin leivottu sinne, niin kuin, että ensi vuonna se jatkuu. Ja tämä jatkaa leikkaamista veroista, ja se on se 4,5 biljoonaa, ja sitten uutta velkaa tulisi 3,3 biljoonaa, ja nämä on nyt CBO:n Congressional Budget Officein lukuja, että katsotaan, mutta niin kuin ollaan taas niin kuin jollain tämmöisellä niin kuin pelikentällä, että tämän tyyppisiä nämä on, ja korkokulut kaksinkertaistuisi siinä aikana, johon mä kans palaan, ja nämä korkokulut olisi samaa luokkaa kuin puolustusmenot ja koulutusmenot. Sitten tulee nämä tariffit sieltä sitten, ja mikä se niiden nettovaikutus on, niin sitä ei oikein vielä tiedetä, mutta katsotaan sitten ensi vuonna ja sitten seuraavana vuonna, mikä se on. Mutta se pointsi on kyllä niinku se nyt tässä, että tulee tällainen massiivinen veronkevennys, kun on kuitenkin aika lähelle täystyöllisyys ja sitten inflaatio on näin reippaasti yli tavoitteen, niin siis se ei vaan sovi tähän kuvioon, että mitä tämä nyt sitten tekee ensi vuonna, tämä Big Beautiful juttu. Se jää nähtävästi, mutta se ei kyllä sovi tähän aikaan. No sitten mä menen, tässä on nyt yksi juttu, joka on mun mielestä sellainen huomion arvoinen, ja se nyt liittyy tähän kuvaan ja Trumpiin. Ja tässä mulla on tässä nyt, mä menen tuon vuoteen 80, ja tässä mulla on toi budjetti, se on toi tumma vihreä, ja sitten mulla on toi työttömyys tossa, ja eka juttu ehkä, jonka mä nyt tässä niin kuin nappaisin, on toi budjetti, että tuossa on toi nollaraja, niin näette, että tämä on kyllä ollut koko ajan oikeastaan niin kuin pakkasella, ja tässä nyt sitten voi olla, että kun se on tuo reservivaluutta, niin se on kyllä yksi asia siinä, mutta joo, näette nyt kuitenkin sen. Mutta tärkeämpi juttu, joka tämä mun story nyt tässä on se, että silloin kun, tuossa on muuten tällä oikealla puolella on tämä työttömyys, ja tuo on käänteinen akseli, eli työttömyys nousee, kun sä tuut tänne alaspäin. Mutta tässä niin kuin näkee sen, että kun tämä työttömyys tässä niin kuin muuttuu, niin se menee muuten aika suoraan tuonne budjettiin, että kyllä työttömyys on aivan avain myös siinä, että miten tuo budjetti tasapainotetaan. Ja näin on ollut aina tuon pandemiaan saakka, mutta sitten tapahtuu jotain. Tuossa muuten toi budjetin, tässä niin alkaa tapahtumaan jo niin tässä kohtaa, jos nyt katsotte tämän 2016-2017, niin tässähän oli Trumpin ekat veronkevennykset, niin näette niin sinä aikana budjetin alijäämä jo lähti kasvuun, vaikka työttömyys pieneni. Tässä se työttömyys vielä pienenee, kun mennään tuonne niin 3% paikkeille melkein. Näin. Eli siinä tapahtui jo jotain. Ja sitten tämä on jatkunut. Eli nyt me ollaan budjetin alijäämässä, joka on siellä 7 paikkeilla, eli just siinä, mitä tässä IMFI puhuu. IMFIhan sanoo, että se jatkuisi nyt vuosikymmenen loppuun täällä. Se on mahdollista. Ja täällä tämä työttömyys on niin kuin tosi matalaa, ja käytetään nyt edelleenkin termiä, niin kuin, että on käytännössä täystyöllisyys, ja siitä huolimatta tämä melkein 7% taso täällä historiassa, niin tämä on ihan älyttömän kova, ja kun tämä on koko ajan tämä korrelaatio tai riippuvuus ollut tässä, niin panee todella miettimään, että niin kuin miten tämä voi olla, että on näin radikaalisti muuttunut. Että kyllä ilmeisesti ne veronkevennykset oli kyllä ne niin kuin todella niin kuin sitten iski. En oikein niin kuin, voihan olla muitakin, mutta kun se lähtee tuolta liikkeelle, niin sitten mä niin kuin ajattelin, että tämä voi olla niin kuin keskeinen selittäjä tässä näin. Ja nyt mä niin kuin ajattelen sen silleen, että jos tässä käy niin, että kun me äsken puhuttiin siitä työllisyysmandaatista, ja jos tässä käy niin, että se teknologinen työttömyys lähtee tulemaan nyt sitten tämän vuosikymmenen aikana voimakkaammin, ja sitten puhutaan niin kuin ihan niin oikeasta isommasta työttömyydestä, niin silloin se tarkoittaa, että tämä työttömyyskäppyrä lähtee täältä niin kuin valumaan, ja se tarkoittaa silloin sitä, että kun tämä korrelaatio täältä
tai riippuvuussuhde ei varmaan muuttunut yhtään mihinkään, niin tämä budjetin alijäämä itse asiassa lähtee tällä kasvamaan. Varsinkin kun mä en mitenkään usko, että sitten siellä yritysveropuolella tehtäisiin yhtään mitään, että mitään tämmöisiä robottiveroja, tekoälyveroja ei tulisi, niin jotka auttaisi tässä tilanteessa, että tässä poliittisessa ympäristössä ei tulisi sellaisia, vaan niistä teknofirmoista tulisi entistä mahtavampia ja se markkina olisi entistä enemmän niiden teknoyritysten ajamia. Eli sitten me voitaisiin olla kyllä siinä, että se IMF:n 7% tai ylikin jopa 7%, ehkä vielä niin kuin silleen merkittävästikin yli, niin toteutus sille vuosikymmenen loppuun saakka. Ja tämä olisi kyllä sitten sille niin kuin velkaantumiselle todella huono juttu, ja tämä olisi sinne, kun me sitten niistä koroista ollaan niin kuin mietitty, niin tämä on niille koroille, pitkille koroille tosi huono juttu, koska sitten tämä rahoitusriski alkaisi niin kuin materialisoitumaan vielä selkeämmin. Ja mä olen niin kuin, mun mielestä niin kuin se, että meillä on tällainen tilanne, jossa on perusteltua ottaa huomioon se teknologinen työttömyysriski, niin sitten kun sä niin kun sä katsot tätä ja teet näitä veronkevennyksiä, jatkat niitä veronkevennyksiä ensi vuonna, niin musta siinä niin kun otetaan kohtuuttoman isoa kyllä riskiä sitten, koska siellä on koko ajan se niin kun markkinoilla se sellainen tunne, että nyt tähän budjettiin tätä kuria vaan ei kerta kaikkiaan saada aikaan, ja tämä tuotto, jonka nämä valtionlainat tarjoaa meille, niin se ei riitä kattamaan sitä riskiä. Näin. Tämä vaatii sitä, niin kuin Trumpin aikakaudella tässä on se riski. Sitten tietenkin jossain muussa poliittisessa ympäristössä sitä totta kai siihen voitaisiin vaikuttaa. No niin, sitten mä menen tällaiseen niin kuin perusasiaan, jonka mä vaan haluan tuoda esille, että kun me tuosta velkaantumisesta puhutaan, niin olisi ihan hyvä fundeerata, että no millä sitten saataisiin se velkaantuminen pysäytettyä. Ja se pysähtyisi sillä tavalla, että reaalikorko olisi samaa luokkaa kuin pitkän aikavälin reaalikasvu. Korkokustannus olisi samaa luokkaa kuin se pitkän aikavälin reaalinen kasvu. Ja sitten budjetti ilman korkokuluja, eli niin sanottu primääribudjetti, olisi 0. Tämä olisi niin kuin se, millä velkaantuminen saataisiin pysäytettyä. No sitten mä otin taas CBO:n Yhdysvaltain osalta, ja siinä on silleen tämä tilanne, että siellä niin kuin reaalikorko on vähän yli 2%, ja sitten tämä pitkän aikavälin reaalinen kasvu on pikkusen alle, eli siinä vähän jo menee pieleen, mutta sitten tämä budjetin primäärijäämä, alijäämä on 3%, ja siitä menee sitten niin kuin pieleen enemmän, ja sen takia CBO-projektioissa Yhdysvaltain velkaantuminen kasvaa. Musta toi on hyvä kun nyt näistä velkajutuista puhutaan, niin toi on hyvä niin kuin pitää mielessä, että miksi se on. Eli muistakaa siis, siinä on se korkokustannus, sitten siinä on se kasvu, ne on reaalisia molemmat, ja sitten siinä on se primääribudjetin alijäämä. Näin. No, kun nämä asiat ei ole simppeleitä, ja kun mullakin tämä on nyt silleen, että mä en mitenkään hätäisesti ajattele, että Yhdysvaltain rahoitusriski tässä kasvaa. Se voi kyllä niin kuin muuttua aika nopeastikin, niin se on totta, mutta mä kuitenkin nyt näen, että nyt me puhutaan valtiosta, mutta sitten jos mä otan sen koko kansantalouden, niin sitten kun mä oon kuitenkin aina ollut vähän sitä mieltä, että Yhdysvallat on oikeasti se dynaaminen talous, ja vahva talous, ja suosin jotenkin niin kuin sen, että siellä se kasvu on, niin kyllä niin kuin sen kansantalouden osalta asiat on sitten, niin kuin, niitä voidaan kääntää toisenkin suuntaan. Ja näitä kohtia nyt 5 tässä, jotka mä sanoin, jotka on taas sitten tämmöisiä vahvuuksia, perusvahvuuksia. Eka on tietenkin se, että dollari on reservivaluutta. Ja euro ei ole, nyt pakko vaan sanoa, että eurosta ei ole kyllä sille haastajaa.
Ja se tarkoittaa, että niille valtionlainoille, Yhdysvaltain valtionlainoille on sitä kysyntää. Se on tärkeää. Sitten toinen on, että jos tämä Yhdysvallat valtio joutuisi kriisiin, niin keskuspankki aina voi käynnistää sen QE-ohjelmaa ja ostaa niitä valtionlainoja. Ja se, mikä muille olisi riski, on se, että valuutta heikkenee, mutta kun tämä on reservivaluutta, niin ne voi käynnistää sen QE eikä dollari heikkene. Musta tämä on aika varma myös. No sitten, jos katsotaan sitä yksityistä varallisuutta, niin se on tuommoinen 170 biljoonaa, ja sitten kun mennään sille toiselle puolelle tasetta, niin kotitalouksien velka on 20 biljoonaa, julkinen velka on tuo 36 biljoonaa, jos nämä niputetaan yhteen, niin tämä on kyllä selvästi vähemmän kuin toi 170 biljoonaa, joka on se varallisuus. Muistakaa, tuossa aika paljon osakkeita, että jos tämä niin kuin oikein tämä markkina, niin tämä muuttuu hetkessä. No sitten kun puhutaan tästä velan kasvusta, niin mulle kuitenkin se tärkeä velkaantuneisuuden mittari on koko kansantalouden velkaantuneisuus, ja nyt kun julkinen velka on kasvanut, niin yksityinen velka on pienentynyt, ja tämä kokonaisvelka on pysynyt viimeiset 20 vuotta tuossa 320% suhteessa BKT. Se on liian korkea, mutta on kuitenkin pysynyt siinä se viimeiset 20 vuotta. Okay. No sitten kun puhutaan vielä siitä tulopuolesta, toi on menot, tuossa on menot, toi on väärin. Siis Yhdysvaltain tuloveroprosentti on 25%, ja OECD:ssä se on keskimäärin 34%. Jos Yhdysvallat nostaisi tuon oman tuloveroprosentin samaksi kuin OECD:ssä keskimäärin, niin silloin tämä budjettialijäämä häviäisi. Eli se on niin matalasti verotettu maa, ja silti siellä tulee näitä veronkevennysajatuksia. Mutta tästäkin voitaisiin sanoa, että noin tekemällä tämä häipyy, tämä ongelma. Näin. Mä siellä tuosta nyt, se on 5.2. Näin. Näin. All right. Eli se, minkä verran kerätään veroja, on 5.2 biljoonaa. Nyt se on oikein. No niin, sitten mä otan tällaisen, mikä liittyy taas tähän Trumpin malliin. Niin kuin sen takia mä otan tämän. Tämä ei ole niin kuin muuten niin kauhean. Tämä on kyllä ihan tärkeää, tähän niin usein kuitenkin viitataan. Ja tämä on se, että Yhdysvalloissa niin 2 vuoden korko on 3,6 ja 30 vuoden korko on 4,7, ja nyt mä näytin, että miten se korkokustannus tulee siihen velkaantuneisuuteen, ne ehdot, että millä se velkaantuneisuus pysäytetään, niin yksi niistä 3 ehdosta oli just tämä niin kuin korkokustannus ihan luonnollisesti. Ja nyt tässä voisi ajatella sille, että okei, tehdään sillä tavalla, että siirretään sitä rahoitusta pitkistä koroista tänne lyhyen korkoon, jolloin korkokustannus saatiin tiputettua. Näin. Ja nyt sitten ajatellaan, että Trumpi nimenomaan haluaa vielä tältäkin tasolta laskea sitä ohjauskorkoa, sitä lyhyttä korkoa, eli silloin tuosta 3,6 tulla vieläkin alemmaksi, niin se houkutus tulla siltä pitkästä lyhyen niin kasvaa entisestään tässä Trumpin maailmassa ensi vuonna. Mutta nyt mä sanon, että tämä on all right niin kuin jonkun aikaa, mutta jos sä lasket sitä korkoa liikaa, niin sä kuitenkin houkuttelet sen inflaation sieltä esiin, jolloin se lyhyt korko lähtee nousemaan, ja kun se on lyhyttä, niin se rahoituskustannus lähtee nousemaan tosi nopeasti. Sitten voi niin kuin sanoa totta kai, että ero on näin suuri, että riittääkö toi ero. Mutta se jälleen rahoituksen riski on kyllä tässä näin nyt sitten ilmeinen. No niin, nyt mä vielä olen tässä teemassa tämän luottamuksen osalta, ja nythän oli siis keväällä sellainen lyhyt jakso, kun Trumpi tuli ja sitten tämä kulttuurisota pantiin kunnolla vauhtiin, että siinä sitten pitkä korko nousi ja dollari heikkeni, ja kun nämä tapahtui yhtä aikaa, niin me niin kuin tiedettiin, että tämä on poliittinen riski. Sitä oli poliittisen riskin niin kuin selvä indikaatio, ja sen poliittisen riskin sillä sisällä on sitten se rahoitusasema, mistä me puhuttiin.
Mutta sitten kun tuo mun otsikkokin oli, että rahoitusriski kasvaa hitaasti, niin sitten mä niin kun jotenkin huomasin, että markkinoilla niin kun tosi nopeasti se pongas se poliittinen riski sieltä esiin, ja sitten kun siellä oli myös se 10 vuoden korko, joka nousi siinä mukana, se on aika pitkä korko, mutta 30-vuotinen on jo oikeasti pitkä korko, niin silloin niin ajateltiin, että okei, että nyt tuo 10-vuotinen korko tuossa nousi, ja sitten me ollaan nyt huomattu tässä tämän vuoden aikana, että se on laskenut, niin silloin markkinoilta lähtenyt tulemaan sellaista kommentointia, että no joo, että se poliittinen riski on pienentynyt ja me ollaan palattu aika lailla niin kuin normaalin tyyppiseen aikaan, että kyllähän tämä näinkin tässä rullaa eteenpäin. Ja sitten mä itse koko ajan kuitenkin ajattelen sillä tavalla, että nämä instituutiot on niin vahvoja Yhdysvalloissa, niitä lähdettiin heikentämään ja ne on siellä niin kuin, sen luottamuksen ytimessä ne instituutiot. Keskuspankki on yksi niistä instituutioista. Ja sitten kun sä lähdet niitä heikentämään, niin et sä oikein niin kuin yhdessä vuodessa voi hirveän paljon tulkita, vaan sun pitää katsoa sitten niin kuin useampi vuosi tässä näin hyvin todennäköisesti. Voihan tämä mennä nopeamminkin johonkin suuntaan, mutta mä lähtisin siitä, että useampi vuosi. Ja jos tämä sama trendi, tämä instituutioiden heikkeneminen jatkuu vuosia, niin sitten se rupeaa hiljalleen oikeasti näkyä siellä niin selkeämmin poliittisessa riskissä, ja se rupeaa näkymään siellä sitten siinä rahoituksen ytimessä, eli siinä valtion rahoitusasemassa. Et se on niin kuin vuosia kestävä prosessi, eli mä en lähtisi niin kuin nyt sanoa, että asiat on mennyt parempaan suuntaan, kun se 10 vuoden korko on laskenut, vaan mä sanoisin mieluummin niin päin, että sitten kevästä instituutiot ovat heikommassa asemassa todellisuudessa, eli se riski on koko ajan siellä reaalimaailmassa kasvanut, ja mä näkisin, että sieltä reaalimaailmasta se pitää niin kuin yrittää haarukoida myös. Ja sitten mä enemmän katsoisin nyt, sit, kun puhutaan poliittisesta riskistä, tästä pitkän aikavälin rahoitusaseman riskistä, joka on sama asia mulle, niin mä enemmän katsoisin nyt sitä, että vaikka se 10 vuoden korko on laskenut sieltä 4,8-4,1, niin se kuvaa enemmän mulle sitä niin kuin talouden riskiä, sitä niin kuin just sitä uutisvirtaa, mikä tulee meille viikoittain. Mutta sitten kun mä katson sitä 30 vuoden korkoa, niin se on muuten itse asiassa pysynyt aika lailla nyt sitten paikallaan koko ajan. Se on pikkusen laskenut, mutta ei mitenkään merkittävästi. Tai jos mä katson dollaria, niin alussa se heikkeni, mutta se ei oikeastaan vahvistunut sieltä heikolta tasolta ollenkaan, jolloin mä sanoisin näin, että siis markkinoillakin mitattuna se luottamus, niin se on hyvin vähän parantunut, eikä sitä ollenkaan voi lukea sieltä 10 vuoden korosta. Ja se on edelleen siellä niin kuin huomattavasti korkeammalla tasolla kuin mitä oli silloin ennen Trumpin virkanastujaisia. Näin. Kyllä. Joo. Me puhutaan tässä Yhdysvalloista, mutta ei voi olla mainitsematta sitä, että jos mä otan mistä tahansa näitä 30 vuoden korkoja tai jopa 10 vuoden korkoja, mutta erityisesti näitä oikeasti pitkiä korkoja, niin tämä budjettiasia, niin tämä alkaa huolettaa kyllä niin kuin sijoittajia sillä lailla, että kun ei oikein nähdä, että se budjettikuri tulee sieltä, että koko ajan tulee näitä uusia elvytyspaketteja ja näin poispäin, niin kyllähän siis se pitkä korko, niin kyllähän se nyt on tässä niin kuin nousevassa trendissä. Ja sitten kun se korko nousee, niin nythän me käytiin läpi se niin kuin, että mistä se velkaantuneisuus tulee, niin kyllähän se jossain kohtaa sitten voi nousta niin paljon, että markkinoilla oikeasti huomataan, että nyt on kestämättömällä tasolla ja sitten tämä peli muuttuu paljon rankemmaksi. Näin. Tuossa oli vielä kuva, tuossa on toi dollari, näette, että se heikkeni ja on pysynyt siellä, ja tuossa näkyy, tuossa on tuo 10 vuoden korko, niin se on pikkusen laskenut sieltä jo, tämä skaala tietenkin, kun tämä lähtee vuodesta 2015, ja tuossa oli tässä niin pitkä nousu tässä korossa, niin se vähän sitä sitten visuaalisesti hämmentää, toi korolasku tuolla on kuitenkin ihan merkittävä
sanoisin näin. No niin, nyt mä tuun tähän neljänteen palikkaan, eli tuossa meni tuo rahoitus, riski ja sen vaikutukset näihin pitkiin korkoihin ja sitten tuo dollarikin. Ja nyt mä otan tämän Fedin keskuspankin itsenäisyyden ja musta tässä me vähän jo sivuttiinkin tätä asiaa, kun sitten me puhuttiin siitä kaksoismandaatista ja niin kuin siitä, että niin kuin poliitikot, media ja sitten markkinat, niin nehän niin kuin aina oikeastaan aika yksiselitteisesti, kun korkoa lasketaan, niin ne pitää sitä hyvänä asiana, jota se ei tietenkään välttämättä ole, jos inflaatio on liian vauhdikasta. Ja kun se on sitten siellä niin kuin poliitikkojen ihan ytimessä se työmarkkina, niin sieltä tulee se niin kuin bias tai tämmöinen vinouma, tämmöinen kevyt vinouma myös sinne keskuspankkiin, koska loppupeleissä sitten keskuspankkia kuitenkin valvoo poliitikot. Ja siinä tulee semmoinen että siinä ei olla ihan oikeasti niin itsenäisiä nyt esimerkiksi tässä niin kuin 2 mandaatin tapauksessa tai myös niin kuin 1 mandaatin tapauksessa vähän niin kuin eri mausteilla, mutta sama asia, vaan siinä niin kuin ollaan jo luovuttu osasta semmoisesta täysin objektiivisesta rahapolitiikasta. Varmasti niin kuin jokainen keskuspankkiri sanoo, että ei ole näin, mutta kun mä katson, niin tältä se kuitenkin niin kuin näyttää. Ja tämä on musta niin kuin selkeämmin ollut, sanotaan jo niin kuin 30 vuotta niin kuin nähtävissä. Näin. Mikä mun mielestä niin kuin on outoa tässä niin kuin keskuspankkien toiminnassa, että kun nämä luvut on tällaisia, kun ne on tällä hetkellä, projektiot on tämän näköisiä, niin jos mä pelkästään mä saisin nämä luvut eteen ja projektiot eteen, niin mä kyllä olisin sanonut, että ei ole ollut syytä laskea korkoa, eikä ole syytä laskea myöskään jatkossakaan korkoa. Ja sitten kun keskuspankit aikanaan itse sanoi, ja ainakin Fed sanoi selkeästi, että ne perustaa sen päätöksensä nimenomaan siihen niin kuin toteutuneeseen kehitykseen ja katsoo vähemmän sitä vaikeaa tulevaisuutta, niin nyt ne on niin kuin unohtaneet kokonaan sen, vaan ne enemmän katsoo jotenkin sinne, mikä ei ole vielä toteutunut tai on epävarmaa, eivätkä ollenkaan kiinnittää huomiota siihen, mikä on tämän hetken, tai siis sanotaan näin, että eivät kiinnitä huomiota siihen, mikä on se tämän hetken todellisuus. Tuo näkyy mun mielestä hyvin selvästi siinä, että jos nyt pikkusen saadaan parempi vaikka inflaatioluku, se on pikkusen hidastunut, niin markkinalla heti tulee sellainen kommentointi, että okei, että nyt Fed voi ihan rauhassa laskea korkoa, kun tuo inflaatio hidastuu, vaikka se inflaatio on selvästi yli sen tavoitteen. Tai sitten näitä kommentteja on mun mielestä ollut, että kun Fedin jäsen on sanonut sillä tavalla, että se niin kuin riski tällä hetkellä inflaatiossa ylöspäin on selvästi pienempi kuin se riski työmarkkinoilla alaspäin. Ja varmaan näin on. Se on sitä mä en kiistä, mutta kun mä nimenomaan ajattelen sitä tämän hetken tilannetta, niin siis työmarkkinathan on aika normaalitilassa, työttömyys on lähellä sitä täystyöllisyyttä, inflaatio on tosi kaukana tavoitteesta, niin mun mielestä sillä oikeastaan niin kuin ei ole hirveästi merkitystä, että onko se riski nyt jotenkin ylös ja alaspäin, niin kuin puoltaa jotain muuta, kun sun pitäisi ensiksi päästä siihen tilanteeseen, että saataisiin se inflaatio sinne niin kuin tavoitteeseen, jota se ei todellakaan ole, eikä 2 vuoteen ei ollut menossa siihen suuntaan. Näin. Siinä oli niin kuin siitä. Ja vielä ehkä jatkan tätä samaa asiaa, mutta mä menen tähän nyt sitten tämän yhden mun lempimittarin kautta, eli otan tämän ostopäällikköön indeksin, tämän ISM ja otan sieltä sitten tuon 2 komponenttia, eli mä otan, se on niin kuin tämä kuva tässä näin, niin sieltä ISMistä kivasti löytyy tämä hintakomponentti, joka on tuo vihreä tuossa, ja sitten sieltä löytyy niin kuin uudet tilaukset, joka on mulle niin kuin kasvusta kertova
komponentti mä menen tuohon vuoteen 2015, mikä näkyy, ja mä niin kuin huomaan, että tämä menee ihan normaalisti täällä, että jos toi nyt ajatellaan, että uudet tilaukset on niin kuin kasvua ennakoiva mittari, niin kuin täällä mennään niin kuin kasvussa jollain tavalla, niin tuo inflaatiokin tulee sitten vähän niin kuin viiveellä tässä samassa niin kuin suhdanteessa, että näinhän tämä menee ja niin kuin hyvin selkeästi ollut näin. No sitten tuo pandemia voitaisiin tuossa niin unohtaa ja sitten me tullaan tähän nykyhetkeen ja me huomataan, että tämä on muuten sitten aikamoinen poikkeama, minkä me nähdään, että tuolla 2024 on tuo hintakomponentti lähtenyt menee ylöspäin ja kun tuossa on tuo viimeinen nousu, tämä niin kuin tariffiaikakausi, niin se on vielä niin kuin selkeästi lähtenyt nousemaan ja sitten samaan aikaan kyllä tämä trendi on tässä kasvussa tai näissä uusissa tilauksissa, niin kyllä se on alaspäin ja tämä ero on niin kuin merkittävä, jolloin mä sanoisin silleen, että pelkästään tämänkin kuvan perusteella, niin kyllä mä sanon, että se inflaatio on nyt on se suurempi ongelma ja tämä niin kuin hintojen nousu, mitä tässä kuvataan, niin tämähän ei ole siis inflaatio, tämä on ismistä, vaan niin kuin kysytty, että mitä hinnoille tulee tapahtumaan palvelusektorilla, tämä on palvelusektori-ismi, niin kyllä tämä kertoo siitä, että kyllä se hintojen nousu on siellä tapahtunut ja sitten tämä ei voi olla, kyllä se niin kuin vaikuttaa siihen, että mitä täällä niin kuin taloudessa tapahtuu. Ja varmaan nimenomaan se kuluttajien luottamus, joka on aivan pohjalukemissa, niin se johtuu siitä, että tuo inflaatio on kuitenkin vielä se suurin päänvaivan niille kotitalouksille. No sitten mä tähän lisään vaan, että onhan tämä kuitenkin tämä uudet tilaukset yli tuon 50 ja se tarkoittaa sitä, että kasvu on aika lailla niin kuin, tässä on kyllä kasvua, ei mitään superkasvua, mutta kyllä tässä kuitenkin kasvua on, koska veden niin kuin jakaja on tuo 50, että en mä niin kuin sitä kasvua näe ongelmana, vaan se on nimenomaan tämä inflaatio niin kuin tästäkin vinkkelistä. Ja sitten kun semmoisiakin juttuja on ollut, totta voi olla, mutta mä enemmän kyllä tupaan ajattelen, että kun niissä jutuissa on ollut silleen, että nythän tässä selvittiin hirveän hyvin tästä tariffeista, että eihän se nyt niin hirveästi vaikuttanut. Niin sitten kun mä kuitenkin katson tätä, niin kyllä mä jotenkin ajattelen, että mihin tämä nyt menee, onko tässä vähän tasaantumista, se on vähän vaikea sanoa, mutta on kuitenkin 70 taso, on korkea taso, eli nähdään hintojen nousevan, niin mä kyllä olettaisin, että se tariffien vaikutus hintoihin tulee selkeämmin näkyviin vasta ensi vuonna, jolloin niin kuin se, että nyt sanotaan, että selvittiin tästä näin, niin se on kyllä ennenaikaista. Noin. No niin, nyt mä hiljalleen tuun sinne viimeiseen vähän tämmöiseen isompaan teemaan, se on tämä likviditeetin teema ja siinä on tämä itsenäisyys nyt sitten yksi keskeinen juttu ja nythän Trumpi yritti erottaa tämän keskuspankin yhden näistä kuvernööreistä, tämän Lisa Cookin, ja ei pystynyt sitä tekemään. Se taitaa tulla ensi vuoden alkupuolella taas uudestaan käsittelyyn, mutta jos Trump pystyy erottamaan Cookin, niin mä näen silleen, että kukaan ei ole turvassa siellä keskuspankissa. Ja sitten sanotaan niin kuin suoraan, että kyllä keskuspankki siinä vaiheessa sitten menettää se itsenäisyytensä joku voi tietenkin sanoa, että no ei se menetä, että oli yksi henkilö ja näin poispäin, mutta kyllä se, että kuka tahansa voidaan erottaa ja sitten sen jälkeen ollaan niin kuin siinä, että Trump voi niin kuin paremmin sanella, että mitäs päätöksiä tehdään, niin kyllä se kuitenkin aika lähellä totta on ja kyllä tämä on mun mielestä se kirjoittelun sävy tuolla maailmalla niin kuin tämän tyyppinen. No sitten tässähän on nyt sitten vähän tämmöistä värisuoran rakentamisen mentaliteettia, että jos kukki nyt sitten kuitenkin saadaan erotettua, niin tavallaan voidaan puhua niin enemmistöstä, Trumpin enemmistöstä, MAGA-enemmistöstä, niin se olisi tuolla kuvernöörijoukossa toteutumassa,
Ja sitten kun kuvernöörit pystyy vaikuttamaan siihen, miten valitaan sitten paikallispankkien presidentit, niin sitten se niin kuin vaikutusvalta ulottuisi sinnekin taas jollain tavalla. Ja sitten toukokuussa, se on toukokuussa, toukokuussa niin Powellin seuraaja astuu remmiin, eli Powellin virkakausi päättyy silloin, ja se me tiedetään, että kyllä sinne sitten valitaan varmaan se Trumpille mieleinen henkilö, ja sitten siinä niin olisi sitä kuvernööriporukkaa, sit jonkun verran olisi, aika paljon voisi olla siellä myös sitten muutosta siellä niin kuin paikallisissa keskuspankeissa, ja sitten jos tämä puheenjohtaja, niin sitten mä ruvettaisiin niin kuin hiljalleen näkee sen, ehkä niin kuin just sen toukokuun jälkeen, että miten itsenäisesti keskuspankki toimii tai miten Trumpimielinen se on ja ajaa niitä Trumpin ajatuksia. Ja tämähän on siis aikamoinen arvotus, mutta tämä on niin siis todella vakava asia, että minkälaista rahapolitiikkaa tullaan ensi vuoden toisella puoliskolla harjoittamaan. Nyt mä tätä pikkusen höystän tällä valinnalla, että Bessenttihän valtiovarainministeri on nyt se, joka valitsee sitten Powellille seuraajan, ja mua niin kuin, mä oikeastaan niin kuin tyytyväisenä katoin, että Bessentti sanoi silleen, että hän haluaa tietää, että mikä on suhtautuminen tähän printtaukseen, eli QE:hen, ja hän haluaa valita sellaisen keskuspankin johtajan, joka suhtautuu kielteisesti QE:hen, niin kuin mäkin suhtaudun kielteisesti QE:hen, että se QE, jota silloin harjoitettiin silloin edellisellä vuosikymmenellä, että siis painettiin väkisin se pitkä korko sinne niin kuin aivan rock bottomiin sinne pohjiin, niin siis me tiedetään, että sitten tulee se kupliva markkina, me tiedetään, että valtionvelka kasvoi sen aikana, me tiedetään, että eriarvoisuus kasvoi, eli se yhteiskunnan rakenne meni huonompaan suuntaan. Ja me tiedetään, että mä kyllä olen vahvasti sitä mieltä, että kun edelleen sitä QE:tä voidaan käyttää, niin markkina ajattelee, että jos jotain pahaa tapahtuu, niin kuin nyt oli ne paikallispankit vaikka tuolla Yhdysvalloissa, niin keskuspankki tulee apuun ja sammuttaa sen kriisin, jolloin se riskin hinnoittelu ei vaan kerta kaikkiaan toimi, ja tästä pitäisi niin kuin kerta kaikkiaan päästä tästä tällaisesta QE:n niin käytöstä eroon silloin, kun ei ole jotain vastaavaa, kun oli finanssikriisissä se hetki, kun markkinat jäätyy. Siis markkinat ei toiminut silloin ollenkaan normaalisti, sillä QE:llä aukastiin se tilanne, mutta sen jälkeen sitä käytettiin 10 vuotta kasvun edistämiseen, joka aiheutti just nämä ongelmat, jotka mä sanoin. Mutta Bessentti niin tajuaa tämän, tai näen, että tajuaa, ja se on musta tosi hyvä juttu. No, tämä onkin vähän monimutkaisempi, eli Trumpi haluaa laskea sitä ohjauskorkoa, että saadaan sen rahoituksen kustannus alas. Tietenkään se ei ole mandaatti, haluaa. Ja jotta hän niin kuin aidosti saisi sen rahoituskustannuksen alas, niin hänen pitäisi laskea, tai sen Trumpin hallinnon pitäisi laskea myös sitä pitkää korkoa. Sitä pitäisi saada myös alas. Tässä on nyt ollut sellainen kommentti ainakin yksi kommentti, eli tämä Stephen Miran, joka on aika hurja trumpilainen, magalainen, siis todella hurja, siis todella kovia puheita, niin on sanonut sillä tavalla, että joo, että tähän niin kuin pitkään korkoon voitaisiin asettaa kontrolli, eli siis katto, joka käytännössä tarkoittaa sitten QE:n aloittamista. No, tämä on kovaa puhetta tässä tilanteessa, jossa niin kuin koko ajan täytyy muistaa, että työllisyys on ihan ok ja inflaatio on kaukana tavoitteista, että tämä on niin kuin vielä paljon tämä on niin kuin aivan erilainen tämä ympäristö, ja jos tämmöisiä ottaisiin käyttöön nyt, niin ne vaikutukset olisivat vielä paljon suurempia kuin sillä edellisellä vuosikymmenellä. Näin. Ja sitten voi niin ajatella, että miksi tämä Mira nyt sanoo jotain tällaista, niin siis ainoastaan mä keksin sen, että kun hänhän on niin kuin toki tyypillinen Trumpin akolyytti, eli niin kuin ylistää Trumpia ja on niin kuin seuraa Trumpia kaikessa, niin tämä ei ole hänen mielipide,
vaan tämä on niin ensisijaisesti Trumpin mielipide, joka on hänen mielipide. Näin. No niin, nyt me ollaan lähestytään tätä ensi vuoden käsikirjoituksen vedosta, ensimmäinen vedosta, sitten tulee varmaan useampiakin vedoksia, mutta kyllä mä tämän vedoksen nyt tästä otan. Mä niin kuin kirjoitin tähän, että 2016 eli ensi vuotta odotellaan kyllä, niin kuin sitä rahapolitiikkaa odotellaan kyllä pelolla, ja musta se on niin ihan niin kuin ok sanoa, että tämmöisiäkin niin kuin mä voin ihan hyvin sanoa, siis tämä johtuu nyt siitä, että Trump ei kyllä piittaa tuosta keskuspankin itsenäisyydestä, ja se niin kuin julkisestikin on tuonut jo meille niin kuin tietoon. Ja se tarkoittaa, että melkein mitä vaan voi tapahtua. No sitten niin kuin se, että miten pitkälle tässä mennään, niin tässä on niin paljon asioita tapahtunut, jotka tuntuu aivan käsittämättömiltä, että mä ajattelin, että ei voi tapahtua, ja sitten on kuitenkin tapahtunut. Nyt kun me ollaan rahapolitiikan puolella, niin tietenkin tulee sellainen olo, että ei nyt näitä voi tapahtua, mutta sitten mistä sen tietää, kyllähän tässä voi tapahtua vaikka mitä. Itse pidän niin kuin epätodennäköisenä, että kaikki nämä asiat tapahtuu, mitä mä tässä tuun kohta sanoa, mutta kuka tietää. Onhan kaikista näistä asioista kuitenkin sit niin kuin annettu jo meille viitteitä. Eli tässä on kaksi asiaa, mitä Trumpi voi päättää, ja tämmöistä niin iso linjaa. Eka on niin kuin se, että mennään rahoitukselliseen repressioon, ja mä kohta palaan tähän. Ja tämä on mun mielestä niin oikeastaan jo niin kuin aika lailla kirkossa kuulutettu, eli tämä on nyt se, että sitä ohjauskorkoa tuodaan reippaasti alas. Ja Bessenttikin on muuten, jos mä muistan oikein, niin sanoo, että 1,5% voitaisiin tuoda alas. Eli valtiovarainministeri on samaa mieltä. Eli toinen päätös, joka voisi tulla, on se, että mennään tämmöiseen fiskaalisen dominanssiin, ja sehän tarkoittaa sitä, että sitten sitä rahoituskustannusta oikeasti tultaisiin niin kuin laskemaan tai niin kuin se kontrolli otettaisiin siihen. Ja se tarkoittaa sitten sitä, että se QE jouduttaisiin aloittamaan, koska sillä QE:llä se pitkä korko saataisiin sieltä sitten alas. No, tämä olisikin jo vähän erilainen juttu, koska Bessent, niin kuin mä äsken kerroin, niin Bessentti on tätä vastaan, ja silloin pitäisi kävellä Bessentin yli, ja sitten kyllä Bessentti on kuitenkin sellainen jonkunlainen järjen ääni tässä nyt kaikessa ollut, ja se olisi niin kuin lisäshokki markkinoilla. Mutta jos ajatellaan tämä eka, joka nyt mun mielestä tapahtuu tavalla tai toisella, ja se on tämä rahoituksellinen repressio, eli se tarkoittaa, että korkoa lasketaan, rahapolitiikkaa kevennetään inflatorisessa ympäristössä. Tämä on niin kuin se juttu. Tietenkin jos inflaatio laskee rajusti, niin sitten ei ole näin, mutta siis inflatorisessa ympäristössä. Ja aika paljonkin. Ja tämä nyt tulisi kyllä nostamaan inflaatio-odotuksia ihan luonnollisesti. Tämä tulisi nostaa pitkää korkoa, totta kai, kun odotukset nousee inflaatiossa, ja tämä tulisi nostaa niin kuin markkina-arvoja kaiken kaikkiaan. Tästä nyt voisi ajatella, että hei, ensi vuosi voi olla ihan hyvä vuosi. No joo, voi olla, mutta aika epäortodoksinen tai rahoituksellinen repressio, niin sillä on sitten haittavaikutuksensakin. Okay. Mutta mä sanoisin, että tämä niin kuin taitaa nyt tulla. Miten paljon se tulee, niin se on se toinen juttu, mutta otetaan se nyt, tämä tulee. Eka askel on otettu. No sitten tullaan tähän fiskaaliseen dominanssiin, eli finanssipolitiikka rupeaa ohjaamaan rahapolitiikkaa, se on tuo nimi. Ja siinä sitten tuo ekan jälkeen, tuo ekahan tapahtuu ensin, niin sen ekan jälkeen niin se pitkä korko nousee, ja sitten ruvetaan katsoa, että ei hittoveto, pitkä korko nousee, siis se luonnollisesti nousee, se on se mitä siinä tapahtuu, kun inflaatio-odotukset kiihtyy. Niin sitten niin kun sanotaan, että tämä nousee liikaa, me halutaan pitää nämä rahoituskustannukset aisoissa, meidän pitää asettaa pitkälle korolle katto. Meidän pitää joko suoraan tai epäsuoraan estää sen pitkän koron nousu. Ja nämä vaikutukset tässä, niin kuin, tässä fiskaalisessa dominanssissa niin olisi ihan täsmälleen samat. Ne olisi rajummat, koska QE on rajumpi lääke, mutta tietenkin se pitkä korko ei pääsisi nousemaan, koska sille asetetaan se katto. Jos pitkä korko ei pääse nousemaan, niin se, joka ottaa vastaan tässä tilanteessa, olisi sitten dollari, joka lähtee heikkenemään. Ja dollarin heikentyminen tuo sitten sisään tuontihintainflaatiota, jolloin se
jollain viiveellä, jollain tasolla tulee sitten kiihdyttämään inflaatiota. No taas sama juttu kuin tuossa äsken, että taas miten tämä tehdään ja kaikki näin poispäin. Tämä on hyvin epäortodoksista tässä ympäristössä, eli tästä voi seurata vähän niin kuin melkein mitä vaan, mutta jos tämä Wall Street tai markkinat on niin kuin hyvin opportunistinen, niin voi todeta, että ei hitsi, nyt tulee hirveä niin kuin omaisuusarvojen nousu, mutta se Main Street, eli se niin kuin normaali talous, niin tämä olisi kyllä niille huono uutinen. Eli tämä niin kuin, mä en voi sanoa niin kuin nyt, että mikä on se psykologinen vastaanotto, mutta tässähän siis kevennetään rajusti olosuhteita, jolloin markkinat voi nousta, mutta niillä olisi niin kuin todella vakavia pidemmän aikavälin seurauksia, ja niitäkin voitaisiin sitten tietenkin niin kuin jo lähteä hinnoittelemaan. Mutta who knows? Tässä oli mun mielestä tämä ensi vuoden vedos siitä käsikirjoituksesta, ensimmäinen vedos, palataan tuohon vielä. Mutta niin toi on aika moista toi niin kuin, miten tuo dynamiikka tuossa nyt lähtisi purkaantua. No nyt mä tuun likviditeettiin ja vähän tämmöiseen musta niin tärkeäseen niin asiaan, vähän yritän jotenkin sitä niin kuin maalaisjärjellä ajatella, ja tämä rahan printtaaminen kun ei nyt ollut mikään pikkujuttu sillä edellisellä vuosikymmenellä, ja sitten tuli se kupliva ympäristö, omaisuusarvokuplat, asunnot ja osakkeet ja kaikkea tämmöistä, niin, niin tämä on iso asia. Ja nyt me ollaan niin kuin siitä lähty silleen toipumaan, että sitä Fedin tasetta, niin sitä on nyt supistettu sieltä 9 biljoonasta sinne 7 biljoonaan. Ja tämä niin kuin, tässä taseen supistuessa siellä on myös siis supistunut nämä pankkireservit, jota tarvitaan, jotta niin kuin markkinat toimii. Tarvitaan riittävästi, että markkinat toimii sujuvasti. No, mutta ne on nyt pienentynyt, kun tase on pienentynyt, joka taas tarkoittaa sitä, että likviditeetti on pienentynyt siellä reservimarkkinoilla, lyhyen rahan markkinoilla, ja sitten kun se sieltä niin kuin reserveistä se likviditeetti jatkaa matkaansa sinne koko rahoitusjärjestelmään, niin se likviditeetti on silloin pienentynyt myös koko niin kuin rahoitusjärjestelmässä. Tämä on niin kuin se niin kuin kokonaisuus, mitä on tapahtunut. Ja nyt tämä keskuspankki Fedi meni tämmöiseen niin kuin ample, niin kuin runsaaseen reservijärjestelmään käytännössä sen finanssikriisin jälkeen, ja se tarkoittaa sitä, että aina pitää olla riittävästi resursseja, että se niin kuin, rahoitusjärjestelmä toimii sujuvasti. No, tämä niin kuin runsas käsite on mun mielestä aika niin kuin hankala, koska sitten me voidaan aina niin kuin miettiä, että mikä se runsas nyt loppupeleissä on, ja sitten jos sitä on liian vähän, sitä runsautta onkin niukkuutta, niin silloin se lyhyt korko, se on niin tämmöinen repo-korko, niin se lähtee sitten nousemaan sieltä, ja se kertoo meille, tai ajatellaan ainakin, että se kertoo meille siitä, että nyt sitä reservien määrää pitää lisätä, ja sitä likviditeettiä pitää siis lisätä järjestelmään. Näin. No sitten tietenkin voisi ajatella sillä tavalla, että jos sitä reserviä on liikaa, niin sitten me aletaan niin kuin jotenkin menee samaan suuntaan, kun mentiin sillä edellisellä vuosikymmenellä, että kun sitä onkin liikaa, niin sitten tuleekin sitä kuplivuutta sinne markkinoille. Eli tämä on niin kuin aika tarkka peli, tai mä koen, että on kyllä aika tarkka peli, että kun se on se optimaalinen reservien määrä, niukkuus ei ole niin kuin sujuva toimintamarkkinoilla, siellä lyhyen rahan markkinoilla, se nimenomaan lyhyen rahan markkinoilla, ja jos on liikaa, niin sitten me ollaankin jo menossa niin kuin kuplivaan suuntaan. Näin. Ja nyt ehkä jotkut on saattanut huomata, että tästä repokorosta ollaan nyt sitten puhuttu aika paljonkin, ja tässä niin kuin oli jo edellisessä kuussa mun mielestä, ja nyt on jatkunutkin, että se repokorko on siellä noussut, ja sitten on ruvettu puhumaan siitä, että nyt siellä on sitä niukkuutta, ja tämä markkina ei toimi sujuvasti, ja sieltä voi tulla nyt sitten niin kuin vakava häiriö, niin kuin oli silloin siis oliko se nyt vuosi
2018 taisi olla, niin silloin oli todella niin vakava kriisi ja sitten piti todella paljon panna likviditeettiä, että saatiin se tilanne taas palautettua normaaliksi. No, nyt tätä voi niin kuin ruveta fundeeraa silleen, että okei, repokorko on noussut. Onko tämä nyt merkki siitä, että reservejä on liian vähän, siellä on niukkuutta ja tässä voi jotain pahaa tapahtua, vai onko tässä niin kuin kyse siitä, että pankit laittaa taseitaan vuodenvaihteen tilinpäätökseen kuntoon ja se vaikuttaa tuohon repokorkoon, tai onko tässä siitä kyse, että valtio on laskenut niin paljon liikkeelle lainoja ja sitä kautta niin kuin kuivannut sitä likviditeettiä ja niin kuin tilapäisesti siellä se repokorko oireilee, kun sitä likviditeettiä on ensinnäkin sen takia vähemmän, koska sitä tasetta on pienennetty, mutta sitten on vielä tällaisia niin kuin kertaluontoisia asioita, jotka ovat lisää pienentäneet sitä likviditeettiä. Nyt tämä on minusta aika tärkeää, että okei, tässä voi olla monia syitä, että onkin niin, että on vain tilapäinen häiriö, mutta ei olekaan mitään tämmöistä aitoa, selvää niukkuutta reservien kokonaismäärässä. Näin. No, me nyt tiedetään jo oikeastaan niin kuin se, että Fed on jo pienentänyt sitä QE-määrää, eli se QE-määrä on koko ajan pienentynyt, siellä jo se on niin kuin, siis ihan merkittäväkin pienentyminen on tapahtunut, ja sitten myös on ollut tällaisia sanomisia, että jossain kohtaa se QE lopetetaan kokonaan, ja sitten me mennään niin kuin tilanteeseen, että sanotaan vaikka niin kuin vuodenvaihteen jälkeen, kun tuo vuodenvaihde saadaan tuosta pois, että jos niin kuin vielä vuodenvaihteen jälkeen se repokorko nyt siellä nousee ja poukkoilee ja kertoo meille häiriöistä, niin olisi se, että me palataan takaisin sinne QE-maailmaan ja ruvetaan niin kuin printtaamaan ja niin kuin kasvattamaan sitä niin kuin, reservien määrää ja siis taseen määrää. Ensiksi meillä oli tosiaan tämä taseen kasvatus ja sitten sitä ollaan pienennetty ja nyt me ollaan niin kuin tilanteessa, jossa se pienentäminen varmaan loppuu ja ensi vuoden puolella mietitään sitten, että riittikö tämä vai joudutaanko jo taas kasvattamaan. Tämmöistä niin kuin näin. No niin, no sitten mä otan tuon kuvan tuosta noin ja mä katson tuota kuvaa, mulla on siinä toi Fedin tase ja sitten mulla on tuo Fedin taseen osuus PKT:stä ja se mitä mä tässä nyt erityisesti mietin, että kun mä katson tätä tasetta ja katson sitten osuutta PKT:stä, niin tämä on kyllä koko ajan kasvanut aika reippaasti ja ennen sitä finanssikriisiä, niin tämä, jos vaikka ajatellaan, että suhteessa BKT, niin se oli tuolla vähän niin kuin 5% paremmalla puolella oli toi osuus suhteessa talouteen, tuon tase per PKT, ja sitten se tosiaan lähti täältä kasvaa ja on kasvanut tänne näin, ja tase on niin kuin tuolla noin, ja silloin aikaisemminkin me kyllä niin kuin jotenkin selvittiin täällä niin kuin maailmassa, joka ei ollut tätä runsaan likviditeetin maailmaa, tätä ample-maailmaa, ja tässähän se sitten se ample-maailma tuli, ja nyt sitten me ollaan, niin kuin tase on niin kuin noinkin korkealla, ja suhteessa PKT noinkin korkealla, niin nyt meillä on sitten näitä häiriöitä täällä repomarkkinoilla, niin täytyy niin kuin vähän fundeerata, että voiko sitä todella olla, että meillä on likviditeettiongelmia, kun niin kuin tase on selvästi, sanotaan, on niin kuin yli 20% suhteessa PKT, että onko tämä nyt, niin kuin, että miten tämä, kun tuntuu sitä likviditeettiä on aika paljon, josta on noin paljon verrattuna tähän aikaan, jolloin ei nyt mitään niin kuin erityisiä ongelmia, en muista, ei ainakaan niistä puhuttu tuolloin, ja nyt niistä puhutaan aika lailla tässä niin kuin koko ajan. Että tämä niin kuin, on iso muutos ja panee miettimään, että onko nyt niin, että me ollaan jotenkin totuttu tämmöiseen niin kuin, ei likviidiin, vaan siis ylilikviidiin markkinaan. Tämä tulee niin kuin vähän väkisinkin mieleen mulla. Ja tämä niin kuin määrittely, että mikä on sitten se niin kuin hyvä taso reserveissä, niin mä koko ajan niin kuin
enemmän ja enemmän mietin, että mistä tämän saisi kiinni, että onko se vaan se, että kun repokorko nousee, niin onko se, niin kuin se ainut tekijä, että onko tämä niin kuin enemmän tämmöistä niin kuin vähän harkinnanvaraisuutta ja vähän arvailua, ja sitten kuitenkin tässä päätetään se, että mikä on likviditeetti siellä niin kuin lyhyessä korossa, joka vaikuttaa siihen koko markkinoiden likviditeettiin ja koko markkinoiden toimintaan, että näin tärkeä asia on jotenkin hyvin epäselvä, että mistä se määräytyy. Ja nyt sitten, jos siellä sattuu häiriö, joka voi olla pelottavakin tai sitten ei pelottava, niin onko se niin, että sen keskuspankin pitää automaattisesti tai sitten tietenkin harkinnan ja tähän niin katsoa vähän, mutta sen niin jälkeen tehdä tämmöinen iso likviditeetti bumpsi sinne markkinoille, että se saadaan se tilanne rauhoitettua. Tässä tulee koko ajan mulla vähän niin kuin sellainen olo, että jos mä ajattelen vaikka sitä vähän aikaa sitten ollut paikallispankkikriisiä, joka oli siellä niin kuin pankkijärjestelmässä, ja sitten kun se alkoi uhkaamaan rahoitusjärjestelmää, niin keskuspankki sitten lisäsi likviditeettiä merkittävästi ja sai sen riskin sieltä pois. Se niin kuin hävisi, eli se, vaikka pankit oli huonosti hoitaneet taseitaan, niin se niin kuin pelastettiin ne pankit sen järjestelmän riskin takia. Ja nyt mä ajattelen niin kuin vähän niin kuin samalla tavalla, että jos siellä jotkut lainaajat siellä repomarkkinoilla on ongelmissa, jos niitä lähdetään pelastamaan sitten niin kuin vähän niin kuin samalla tavalla, niin eikö se johda sitten siihen, että se riskin hallinta ja niin kuin se riskin hinnoittelu, niin sehän muuttuu välinpitämättömämmäksi ja sitä asiaa ei oteta enää niin tosissaan ja silloin sitä seuraa se että se niin kuin se keskuspankki jotenkin, siis se niin kuin ajaa se ylilikviidin tilanteen, että ei mitään pahaa pääsisi tapahtumaan. Ja ehkä kuitenkin on niin hyvä, että välillä jotain pahaa tapahtuu, jotta se riskinhinnoittelu toimii. Minusta tässä on niin samantyyppinen tämä tilanne täällä lyhyen rahan markkinoilla, kuin on se, mistä me koko ajan puhutaan täällä, niin kuin, mitä me tiedetään nyt vaikka paikallispankit tai finanssikriisi tai jotain vastaavaa. Näin. Ja ehkä tähän niin kuin loppuun mä niin kuin jotenkin totesin vain sen, että miten mä koen on kyllä se, että ihan niin kuin tämän finanssikriisin jälkeen ihan niin kuin riskiä kaiken kaikkiaan niin kuin se hinnoiteltaisiin koko ajan niin kuin heikommin ja heikommin, että meillä on koko ajan vähän semmoinen niin kuin kuplivan tyyppinen tilanne ja aika niin kuin keukäisillä perusteella tuo markkina saattaa innostua. Ja kun tämä on ollut se mun niin kuin tuntuma tähän markkinaan, kun mä oon kuitenkin tässä jonkun aikaa ollut, niin tämä on niin kuin muutos, niin nyt kun mä tätä kuvaa tässä katoon ja puhun tästä niin kuin lyhyen rahan markkinoista, kun se kuitenkin valuu sieltä sitten sinne niin kuin koko systeemiin, se likviditeetti, niin mulle tulee sellainen olo, että olisiko tässä nyt se selitys, miksi musta tuntuu siltä. Mutta tämä on enemmän nyt sitten kyllä ehdottomasti, että varmaan noiden keskuspankit varmaan niin kuin tämän osaa paremmin selittää, mutta mä jotenkin tykkään tästä maalaisjärjen ajattelusta ja sitten jotenkin tästä puolueettomasta ajattelusta. Okei. Toivottavasti pysytte mukana. Mä vähän ihmettelen, että oli aika musta tough juttu, että likviditeetti-juttu vielä tähän loppuun, niin aika niin kuin iso tough juttu, rankka juttu, niin melkein, jotka on enemmän kiinnostunut tästä ja nyt kun tämä tekoäly tätä muuttaa vielä ja todella siis kun mä tykkään isoista asioista, niin on jotenkin hyvä ajatella, että hitsi vie, että jos tuo tekoäly noin tulee, niin se on niin kuin ihan konkreettinen asia, että se ottaa sen kontrollin siitä työmarkkinasta ja ottaa sen kontrollin siitä inflaatiosta ja keskuspankki oikeasti niin kuin on niin kuin pulassa. Ja toinen juttu on kyllä niin kuin se, että jos tämä budjettikuri ei tästä niin kuin lähde paranee ja nämä budjetin alijäämät tämmöisiä, niin kuin nyt vaikka esimerkiksi Japanissa tapahtuu, Yhdysvalloissa nyt IMF mukaan tapahtuu niin kuin merkittävästi, että ei se reservistatuskaan siellä loputtomiin sitten kyllä suojele, niin tämä, että mitä tapahtuu siinä niin kuin pitkässä korossa, joka on se 30-vuotinen korko, tai sitten 20-vuotisessa korossa, tai sitten jossain kohtaa 10-korossa, niin se on kyllä asia, toinen niin kuin iso asia. Sitten kolmas iso asia on tämä
että ei me oikein tuosta ensi vuodesta uskalleta sanoa paljonkaan, että kun ei se Trumpi välitä sit keskuspankin itsenäisyydestä ja se ajaa sitä niin kuin omaa akolyyttiporukkaansa sinne, niin sieltä voi tulla mitä vaan, mutta tuossa nyt oli noin 2 päätöstä, jotka mä näen, ensimmäinen todennäköinen ja toinen aika raju, pidän epätodennäköisenä, mutta niin kuin mä sanoin, niin mitä vaan voi nykyään tapahtua. Ja sitten ehkä tällainen maalaisjärkinen ajattelu siitä, että voiko tässä nyt olla jotain sellaista, että tuo markkina on niin kuin kroonisesti ylilikviidi. Ja niin kuin koko ajan niin kuin keskuspankilla on liikaa sitä huolta kaikesta ja ne aina haluaa sammuttaa riskejä, kun me tarvitaan niitä riskejä ja me tarvitaan niitä taantumia, että tämä koko systeemi toimii, markkina toimii. Okei, nyt mä sanon tässä morjens ja te tämän löydätte tämän PDF:n ja sitten sen bloginkin sieltä, mutta tämä PDF on musta hyvä, tämän voi vaikka lukea sitten sieltä kotisivuilta mä yritän vielä tehdä Kiinasta tässä niin kuin seuraavan ja numero 19 tämän vuoden puolella ja sitten 20 mä ajattelin, että mä niin kuin demokratiaa kävisin läpi ja mä oon aika paljon lukenut tästä demokratian toimivuudesta, niin, joka liittyy nyt näihin tekoälyjuttuihinkin, mitä mä kirjoittelin, niin se olisi vielä sitten tämän vuoden listalla. Nyt mä sanon hyvää marraskuun jatkoa ja on niin kuin morjens.